Moikka kaikille, lämpimästi tervetuloa. Aivan ihanaa nähdä näin paljon ihmisiä livenä ja olen kuullut, että siellä vielä etänä on vielä roima määrä enemmän ihmisiä. Olen kuullut, että 300 ihmistä on ilmoittautunut. Tervetuloa tilaisuuteen Sosiaaliturvaa leikataan, miten ihminen voi. Meillä on luvassa upeata ohjelmaa ja sanoisinko näin, että tämä tilaisuus on minun päivän kohokohta, koska aika raskas päivä muuten on varmasti meille kaikille ollut, mutta ihanaa, että päästään tällaisessa seuraavassa puhumaan näin tärkeistä aiheista. Mä sanon vaan kaikille, että arvostan kovasti, että annatte omasta ajastanne. Me tiedetään kaikki, että ollaan tosi kiireisiä ja senkin takia on todella tärkeää, että päästään puhumaan näin tärkeistä aiheista. No en varmaan itse asiassa. Tärkein osuus Bella Forsgren, vihreiden kansanedustaja, toisen kauden kansanedustaja ja sosiaali- ja terveysvaliokunnan jäsen. Ja nämä aiheet on mun sydämen asioita. Ja täällä on tosiaan todella moni yhteistyötaho täällä keskustelussa mukana ja Tiina kertoo niistä enemmän. Ja sen takia haluankin toivottaa Tiina lauteille. Tiina on aivan upea ihminen ja vetäjä. Olen useasti päässyt seuraamaan sinun vetäviä tilaisuuksia. Ilo ja kunnia saada sinut tänne. Ole hyvä. Oi sentään. Niin, tässä nyt tulee kuulkaa aivan hiki otsalle, että noin kauniista sanoista. Tervetuloa kaikki munkin puolesta. Mä olen ihan samaa mieltä, Bella, että tosi ihana nähdä, että täällä on näin paljon väkeä. Ja nyt mä puhun suoraan sinne striimiin, että tervetuloa kaikki te ennakkoilmoittautuneet, jos teitä on todellakin 300, niin ihan huippuhienoa, että tekin olette siellä striimissä meidän kanssa täällä, kun ette ole päässeet tänne paikalle. Todellakin meillä on hyvin monipuolista, monenlaista ohjelmaa, on järjestöpuheita ja on kokemusasiantuntijoita ja on kansanedustajia ja tuolla nähdään, sosiaaliturvaa leikataan, miten ihminen voi. Se on meidän tämän päivän peruskysymys. Ja sitten me mennään ihan suoraan siihen asiaan. Eli tänään on julkaistu kyselytulokset siitä, että miten ihmiset tulevat toimeen. Ja Anna Järvinen, yksi tämän tilaisuuden järjestäjätahoista, sä oot erityisasiantuntija SOSTessa, niin sä tulet kertoa nyt meille, että minkälaisia tuloksia siellä on. Ole hyvä, Anna. Kiitoksia, Tiina. Ja hyvää iltapäivää kaikille munkin puolesta. Eli on Anna Järvinen tuun SOSTesta, eli sosiaali- ja terveysalan järjestöjen kattojärjestöstä. Ja kerron teille nyt ihan tosi tiiviisti meidän tänään julkaiseman selvityksen tuloksia, joka ollaan yhteistyössä Talentia ja Kirkkohallituksen kanssa toteutettu. Eli tämä selvitys perustuu kyselyihin, jotka tehtiin tuossa syys-lokakuussa. Sinne vastasi lähes 1000 sosiaalialan työntekijää, diakoniatyöntekijää ja sitten sosiaali- ja terveysjärjestövastaajaa. Ja he arvioivat työssään kohtaamien ihmisten taloudellista tilannetta ja sen kehitystä tässä viime aikoina. Ja näiden 3 eri tahon vastaajatahon vastauksista syntyi varsin monipuolinen kuva. He katsovat näitä tilanteita vähän eri roolista, mutta silti se oli myös varsin yhdenmukainen se käsitys näiden erilaisten leikkausten ja kasvaneiden kulujen vaikutuksesta ihmisten elämään. Ja täytyy kyllä sanoa, että se on myös aika karu kuva, joka näistä vastauksista piirtyy. Valtaosa vastaajista oli työssään, toiminnassaan nähnyt jo tämän ihmisten toimeentulon heikentymisen. Se näkyy vahvasti siellä sosiaalialan työntekijöiden työssä, diakoniatyössä tosi vahvasti, mutta myös sitten siellä järjestötyössä. Kun ihmisten taloudellinen tilanne on heikentynyt, niin se on sitten lisännyt tarvetta eri tahojen avulle. Luonnollisesti se näkyy siellä sosiaalipalveluissa vahvasti, mutta myös sitten diakoniatyöntekijät kertovat palvelujen tarpeen lisääntyneen, kuten myös sitten järjestövastaajat. Tuolla paikallisissa sosiaali- ja terveysalan yhdistyksissä ei niin vahvasti näkynyt, mutta se on aika selvää, että siellä on myös paljon pieniä yhdistyksiä, joissa on esimerkiksi erilaista harrastus- tai virkistystoimintaa, niin tämä ei tietenkään ole siinä niin kuin ytimessä. Ja siellä nousikin sitten esiin se, että eli erityisesti mielenterveys-, päihde- ja riippuvuusyhdistyksissä esimerkiksi 85% tunnisti myös siellä tämän ihmisten avun tarpeen lisääntymisen, kuten myös sitten lapsi- ja perhetyön yhdistyksissä, työllisyyden edistämisen yhdistyksissä ja myös omaisyhdistyksissä vahvasti tämä avun tarpeen lisääntyminen näkyi.
Avovastauksissa tuli esille, että toki siellä sosiaalityössä lisääntynyt työmäärä niin kuin kuormitti sosiaalipalveluja, mutta nämä julkisen järjestelmän tuki, kun ei riittänyt, niin sitten myös siellä diakoniatyössä koettiin vahvasti sekä se, että se työmäärä oli lisääntynyt, mutta myös semmoista niin kuin eettistä kuormitusta, koska ne voimavarat ja keinot, joita siellä on, niin ei niin kuin riitä kaikkien auttamiseen, saatikka sitten sen juurisyyn, eli riittämättömän sosiaaliturvan kohentamiseen. Ja myös järjestövastaajat toi näissä avovastauksissaan esille semmoista pettymystä, että nämä on niin epäreiluja nämä leikkaukset ja kohdistuu pienituloisiin ihmisiin ja myös paljon riittämättömyyden tunteita ja turhautumista, kun ihmisille ei pystytä riittävästi tarjoamaan apua. Vastaajilta kyseltiin, että mitkä seikat vaikuttivat siellä eniten ihmisten näiden toimeentulo-ongelmiin. Ja siitä vastauksista piirtyi sellainen kuva, että siellä on usein juurisyynä taustalla siihen pienituloisuuteen työttömyyttä. Sitten elinkustannusten nousu viime vuosina on kuormittanut pienituloisia ihmisiä erityisesti. Siellä nousi asumiskulujen nousu, kallis ruoka, kallis energia. Ja sitten tässä jo valmiiksi vaikeassa tilanteessa niin ihmisiin osuu sitten nämä sosiaaliturvan leikkaukset. Ja siellä erityisesti nousi esille, että asumistuki on pienentynyt, toimeentulotuessa huomioitavien asumiskulujen huomioimista on kiristetty ja sitten myös nousi nämä työttömyysturvan lapsikorotusten leikkaukset ja ylipäätänsä työttömyysturvan heikennykset. Sitten semmoinen aika huolestuttava viesti, joka tuli myös sitten sieltä sosiaalialan työntekijöiden avovastauksissa esille, oli, että myös hyvinvointialueilla säästöpaineissa niin on tehty tämmöisiä ihan selkeitä päätöksiä, että ehkäisevää täydentävää toimeentulotukea myönnetään paljon tiukemmin kuin aiemmin. Ja nyt jos sitten vaikka vuokravelkoja kertyy asumistuen leikkausten takia, niin niihin ei sitten välttämättä enää sieltä tukea tarjota ja se johtaa sitten aiempaa useammin häätöihin ja ihmisiä pääntyy sitten asunnottomina kaduille, niin kuin tässä sitaatissa näkyy. Tässä kyselyssä sitten tiedusteltiin myös niitä seurauksia, joita näistä leikkauksista on ollut ihmisille. Siellä oli semmoisia valmiita vastauspatteristoja ja 5 keskeisintä pyydettiin valitsemaan. Näiden eri vastaajaryhmien vastaukset, hieman tämä järjestys vaihteli, että mitä he painotti eniten, mutta selkeästi siellä nousi se, että tämä tämmöinen riittämätön toimeentulo, jatkava epävarmuudessa eläminen niin vahvasti aiheuttaa ihmisille huolta, ahdistusta ja stressiä. Sen lisäksi ruoka-avun tarve kasvaa. Ihmiset joutuvat tinkimään ruoasta, ei ole varaa lääkkeisiin. Nämä vuokrarastit ja häädöt yleistyy. Ylipäätänsä maksuvaikeudet, ylivelkaantuminen ja vaikka se, että ei selviydytä sitten yllättävistä menoista, jos nyt vaikka puhelin hajoaa tai jotain tämän tyyppistä. Avovastauksissa piirtyi semmoinen aika karu kuva myös. Siellä kuvattiin paljon semmoisia tilanteita, joissa tämmöinen näköalattomuus on kasvanut. Ihmisillä on toivottomuutta, myös patoutunutta vihaa, jopa itsetuhoisia ajatuksia. Kaikki vastaajaryhmät toi esille sitä, että tulee vastaan jatkuvasti semmoisia tilanteita, joissa ihmiset joutuu valitsemaan ruoan ja lääkkeiden välillä. Ja järjestöissä nähtiin sitten myös, tai kuvattiin usein myös tämmöisiä niin kuin sosiaalisten kontaktien kapenemista. Ihmisille ei ole varaa enää liikkua kotoa tai maksaa hyvinkään pieniä osallistumismaksuja. Esimerkiksi tuotiin tämmöisiä perhekerhon euron kahvimaksuja esille, ja sitten ihmiset jää yksin kotiin, joka lisää sitten esimerkiksi mielenterveysongelmien pahenemista tai syrjäytymistä. Vastaajat toi sitten esille sitä, että tällä hetkellä me nähdään kuitenkin vasta ensimmäiset merkit näistä niin kuin leikkausten vaikutuksista. Kaikki leikkaukset ei ole vielä täydellä teholla ehtinyt astua voimaan. Lisää leikkauksia on suunniteltu ensi vuodelle ja esimerkiksi työttömyysturvaan ja asumistukeen.
jotka tässäkin nousi keskeisinä jo nyt esille. Ja siellä vastaajat ennusti, että turvattomuuspahoinvointi tulee lisääntymään ja jatkossa se yhteiskunnassa vaikuttaa sitten ihan kaikkiin. Mutta tässä näin hyvin tiiviisti tämä raportti löytyy SOSTEn sivuilta soste.fi, jos haluatte tutustua tarkemmin näihin tuloksiin. Kiitos. Kiitoksia Annalle. Ihan siinä hetki, tässä on nyt just sen verran aikaa. Haluaisiko joku kysyä jonkun tarkentavan kysymyksen, niin mä voin tästä kipata mikrofonin. Jos joku haluaisi Annalta kysyä, haluuko kukaan? Joo. Sano ensiksi nimes, niin on kiva tietää, kuka puhuu. Irma Hirsjärvi ja Työttömien keskusjärjestön puheenjohtaja, kiitos tästä esityksestä. Kysyn, näkyykö näissä kysymyksissä se, että miten hyvinvointialueet ja kunnat pompottavat toisilleen tätä avun tarvetta? No ei kyllä. En tuohon nyt muista. Toki avovastauksia aika iso massa, että näistä on sitten erilliset raportit vielä sitten diakoniatyöntekijöiden osalta, sosiaalityöntekijöiden osalta ja sitten meillä järjestöistä, niin sitten sieltä voidaan ehkä tarkastella, että löytyykö vielä tarkemmin tämmöisiä, mutta ei ainakaan tässä isossa kuvassa se noussut mitenkään esille. Muistan, joo, mä oon Tiina Saarela kirkkohallituksesta, diakonia-asiantuntija, ja muistan kyllä joissain niissä avovastauksissa siellä on nimenomaan sanottu siitä, että kun tämä hyvinvointialueet aloitti, niin juuri tästä pompottelusta, että ihmiset ei saa apua, mutta se ei ehkä noussut sillai niin kuin isona, mutta paljon sitä viestiä meille tulee. Ja joissain vastauksissa myös nimenomaan sanottiin. Se oli ehkä yksittäinen. Hienoa, kiitos. Onko jotain muuta? Toinen kysymys mahtuisi. Jos ei ole, niin sitten me uudestaan Anna kiitetään sua. Taputetaan Annalle, joko, hienoa. Sitten mä pyydän tänne Hannele Tanhuan, missä sä oletkaan. Sinä olet siellä minun selkäni takana. Hienoa, tervetuloa. Sä oot erityisasiantuntija STM:stä. Ja nyt kerrot näiden muutosten vaikutusarvioinneista, jotka on tosi kiinnostavia, eikö niin? Me luetaan aina vaikutusarvioita ja ehkä taidan myöhemmin kysyä siitä, että miksi niillä on niin vähän vaikutusta, mutta kerro sä ensiksi, minkälaisia ne on. Hyvä, kiitos. Hyvät kuulijat täällä paikan päällä, niin kuin etänä. Olen tosiaan täällä kertomassa sosiaaliturvaa ja sosiaali- ja terveyspalveluja koskevia yhteisvaikutusten arvioinnin tuloksia. Olen Hannele Tanhua ja sosiaali- ja terveysministeriöstä. Aloitin sosiaali- ja terveysministeriössä tällä kertaa, 3. kertaa kun olen siellä, toukokuussa. Ja sitä ennen mä olen ollut pitkän aikaa THL:ssä. Nämä köyhyysasiat on hieman tuttuja minulle, koska olen aikaisemmin tehnyt muun muassa toimeentulotukitilastoja 11 vuotta. Eli olen ollut toimeentulotukirekisteri vastaava. Olen myös tehnyt tilastoja vammaispalveluista. Eli vammaispalvelujen kuntakysely, kun tehtiin vuonna 2016 ja 2019, niin tein sen omin pikkukätösini, mutta se minusta mennään aiheeseen. Heti kun katson tämän oikean sivun. Kerro ihan yleisesti tässä alkuun, että yhteisvaikutusten arvioinnin muistiot, ne on nyt ilmestynyt 23.9. Ja on tullut jo nyt kysymystä siitä, että mistä ne löytyy, kun löytyy niin vaikeasti kuulemma. Niin ne löytyy STM:n kotisivuilta. Ja tässä on nyt, nämä tulee nähtävästi jälkikäteen teille myös luettavaksi nämä verkkosivuille, niin tässä on linkit, tai pitäisi olla linkit tiedotteeseen, missä kerrotaan, että sosiaaliturvan muutosten yhteisvaikutusten arviointi on valmistunut. Ja siellä on tällä kertaa, ja sanon tällä kertaa 2 muistiota, koska viime vuonna oli vain 1. Viime vuonna tehtiin ensimmäistä kertaa tämä yhteisvaikutukset kotitalouksien taloudelliseen asemaan. Ja nyt se tehtiin toisen kerran. Viime vuonna ei tehty ja tänä vuonna tehtiin vaikutukset eri ihmisryhmien perus- ja ihmisoikeuksien toteutumiseen. Tästä on ollut paljon puhetta ja tätä on kaivattu ja tänä vuonna se tehtiin. Ensimmäistä kertaa, se myönnettäköön, että teimme aika raakoja rajauksia, kun tehtiin sitä ensimmäistä kertaa. Näin. Mä kerron ensiksi tuosta tulonmuutoksesta yleisesti ja hyvin lyhyesti. Eli tämä
tieto on nyt siellä tulovaikutusten arvioinnin muistiossa, kotitalouksien tulovaikutusten arvioinnin muistiossa. Ja kerrotaan se, että tämä on tehty SISU-mikrosimulaatiomallilla, eli tämä on simuloitu todellisuutta. Ja en ole ihan vihkiytynyt tähän SISU-simulaatiomalliin, koska tein sitä perus- ja ihmisoikeusvaikutusten arvioinnin muistiota enemmän. Mutta jos tähän haluaa tutustua, niin itsekin kävin katsomassa tänään tarkemmin, niin tämä on semmoinen avoin koodi, mikä löytyy Tilastokeskuksen sivuilta. Eli Tilastokeskuksen sivuilta löytyy enemmän tietoa tuosta mikrosimulaatiomallista. Mutta asiaan sitten, eli mitä ollaan nyt todettu siinä tulonjakovaikutusten arvioinnin muistiossa. Huomattiin se, että kun viime vuonna tehtiin näitä leikkauksia, niin jo viime vuonna tehdyt leikkaukset, ne koostuu, muutokset selittyy jo valtaosalta viime vuonna tehdyistä leikkauksista. Ja nyt se, mitä tänä vuonna tehtiin, selittää vähemmän näitä nyt käsillä olevia muutoksia, yhteisvaikutuksia. Eli tuossa on pyritty selittämään se, että kuinka paljon on viime vuonna vaikuttanut jo tehdyt muutokset, ja sitten toisessa kuviossa se, että mitä tapahtuu, kun tänä vuonna on tehty lisämuutoksia. Eli viime vuonna ollaan toisin sanoen tehty jo enemmän muutoksia kuin tänä vuonna tai vuonna 2025 tullaan tekemään. Kotitalouksia, ketä tämä koskee, niin koskee noin 19% kotitalouksia. Ja siellä muistiossa on myös todettu, keihin nämä vaikuttaa eniten, ja nämä ryhmät ovat osittain päällekkäisiä. Pienituloisia luonnollisesti. Pienituloisia on kaikkia näissä väestöryhmissä, mitä voi olla, niin yhteinen tekijä heillä on pienituloisuus. Nuoret työikäiset, työttömät, opiskelijat, yksin asuvat, yksinhuoltajat, ja sitten jos saa muita etuuksia yhtäaikaisesti, niin luonnollisesti se vaikuttaa näihin. Tällä kuviolla pyritään selittämään sitä, että keihin nämä muutokset vaikuttaa. Ja jos tällä kertaa tulomuutoksesta tulokymmenyksittäin, eli itsekin kävin tarkistamassa nyt nämä tulokymmenykset, että mitä ne tarkoittaa Tilastokeskuksen sivulta, tilastoihminen. Eli täällä kerrotaan, että on tulokymmenyksiä 1–10 ja eniten vaikuttaa näihin 3 alimpaan tulokymmenekseen, eli 1, 2 ja 3. Ja että tässä tulisi konkreettista, nyt ei pidä sekoittaa simulaatiomallia ja todellisuutta, mutta itse kävin tarkastamassa, että ymmärrän sen, mitä tarkoittaa tulodesiili 1, niin se tarkoittaa 1 000 euroa kuukaudessa käytettävissä olevia tuloja. 2 tarkoittaa ulkomuistista 1 450 euroa ja 3 tarkoittaa ulkomuistista 1 720 euroa. Ja nämä tiedot perustuu Tilastokeskuksen tulonjakotilastoon vuodelta 2022, eli mun tiedot on siltä vuodelta, koska uudempaa tietoa ei ole. Mutta etuusleikkaukset, siellä nähdään olevan suurempia leikkauksia, ja tähän tulodesiiliin 1, 2 ja 3, kun taas huomattiin se, että vaikka nyt tehdään tiettyjä leikkauksia terveysmenoihin, niin niiden vaikutukset ei ole niin suuret. Eli tuossa kannattaa huomata, että olen laittanut rinnakkain 2 eri pykälää, ja toisessa menee 6% -10, ja toisessa menee 0,3 -0,10. Ja sitten näihin ihmisryhmien perus- ja ihmisoikeuksia koskeviin yhteisvaikutusten arviointiin. Tämä tehtiin ensimmäistä kertaa ja tarkasteltiin tosiaan työikäisiä, lapsia ja nuoria, ikääntyneitä ja vammaisia henkilöitä. Ja tässä oli tarkastelussa yleisesti ottaen samoja piirteitä, katsottiin haavoittuvuustekijöitä ja sitten katsottiin sitä, että minkälaisia yhteisvaikutuksia niillä on. Ja tästä näkee, että kaikilla oli aivan sama. Työikäisillä, lapsilla, nuorilla, vammaisilla henkilöillä se pienituloisuus oli se merkitsevä tekijä, eli heillä oli siitä asemastaan huolimatta, mikä kuului, niin samanlaisia piirteitä, että vaikutukset olivat suurimmat siellä 1–3 desiiliin. Ja sitten mä jätän teille kotiläksyksi, koska tämä aika on niin lyhyt. Meillä on vielä 5 minuuttia käydä tätä läpi, niin täällä on tarkempaa tietoa siitä sitten, että mitä ollaan havaittu. Eli työikäisten osalta havaittiin, että
erityisiä vaikutuksia oli nuoriaikuisiin, osatyökykyisiin ja työttömiin luonnollisesti. Ja erityisesti sitten niihin, jotka oli pitkään työelämän ulkopuolella olleita tai vaikeasti työllistyviä. Ja siellä on myös todettu siellä muistiossa, että muutokset näkyvät toimeentulotuen heikentymisenä ja toimeentulotuen käytön lisääntymisenä. Ja sitten siellä on kuitenkin todettu, että pitkällä aikavälillä se saattaa helpottaa, että jos useampi työikäinen työllistyy. Eli kun me ollaan esimerkiksi tulonjakovaikutusten arvioinnin muistiossa todettu tiettyjä asioita, niin se on semmoinen staattinen malli, että se ei ota huomioon käyttäytymisvaikutuksia. Ja ne on aina vähän sitten, että miten ihmiset käyttäytyy, niin tämä ei ihan täysin pysty selittämään nämä tulonjakovaikutuksen arvioinnit sitä käyttäytymisvaikutuksia. Lisäksi on todettu, että taloudelliset kannustimet saattaa heikentää osallistumista kuntoutukseen ja työllistymistä edistäviin palveluihin. Ja lisäksi on puhuttu siellä perusterveydenhuollon hoitoon pääsystä. Ja siellä on myös mukana sukupuolinäkökulma. Lapsista ja nuorista. Toinen ryhmä, ketä käsiteltiin, oli lapset ja nuoret. Ja tässä on huomattava se, että nyt kun tuossa oli aikaisemmin tuo työikäiset, niin paljonhan työikäisissä on vanhempia. Eli siis ne menee vähän limittäin, että sieltä kun lukee työikäisten osuuksia, niin sieltä voi myös lukea lapsiperheiden osuuksia, että samat säännöt pätevät. Ja kannettiin huolta lapsiperheköyhyydestä, kannettiin huolta tulonmenetyksistä ja erityisesti siitä, että ne painottuu yksinhuoltajatalouksiin. Ja lisäksi siellä on kerrottu, että toimeentulotuen ongelmat periytyvät. Ja se tässä on se huolestuttava seikka, että nämä periytyy ja siitä kannettiin huolta ja oltiin myös huolessa lasten ja nuorten syrjäytymisen riskistä ja siitä, että se voi kasvaa. Ja vallankin siinä tapauksessa, jos ei palveluja ole saatavilla. Siellä on mainittu myös terapiatakuu ja Kelan kuntoutusrahaetuudet ja kuntoutusrahan muutokset. Lisäksi on mainittu lastensuojelun jälkihuollon ikäraja lasku. Ikääntyneistä seuraavaksi. Tästä jo kerron heti kättelyssä, että tämä on suuri ryhmä ja ei voi verrata 65-vuotiaasta 85-vuotiaaseen. Eli on tullut palautetta jo siitä, että kohtelemme näitä ryhmiä aika heterogeenisesti, mitä he tosiaan ole. Eli näitä pitää aina muistaa jokaista ryhmää tarkastellessa, että nämä ryhmät ei ole mikään heterogeenisiä, eli samankaltaisia toisille. Että siellä on hyvin erilaista porukkaa joka ryhmässä. Mutta keskeiset havainnot ikääntyneiden osalta oli ne, että asiakasmaksujen korotukset vaikuttavat paljon ikääntyneisiin sen takia, että he käyttävät palveluja paljon. Lisäksi lääkekorvauksiin tehtävät muutokset omavastuuosuuteen vaikuttavat paljon ikääntyneisiin, koska he käyttävät paljon lääkkeitä ja siellä on erityiskorvattavia lääkkeitä, joita erityisesti ikääntyneet käyttää. Ja sitten kun karsitaan ympärivuorokautista hoitoa, niin päivystystä, niin se osuu myös ikääntyneisiin. Hoitotakuuta kevennetään ja se hidastaa hoitoon pääsyä. Ja lisäksi on mainittu eläkkeensaajien asumisen tulo- ja varallisuusehtojen tiukentaminen. Viimeisenä ollaan käyty läpi vammaisia henkilöitä koskevia asioita siellä muistiossa. Ja siellä on todettu vammaisten henkilöiden osalta sitä, että pidemmät matkat päivystykseen ja viiveet hoitoon pääsyssä saattavat aiheuttaa lisähaasteita. Kela-kyydeistä on ollut jo nykyään, näin olen ymmärtänyt, kun tein vammaispalvelujen tilastoja, että niiden saatavuudessa on ollut heikennyksiä, niin vielä oletettiin, että tämä saattaa heikentyä vielä enemmän. Lisäksi, kun tukeudutaan paljon sosiaaliturvaetuuksiin, niin sillä on suurempi vaikutus vammaisiin henkilöihin ja heidän toimeentulonsa kuin muuhun väestöön. Lisäksi samoja asioita mainitte kuin ikääntyneiden osalta, eli hoitotakuun keventäminen ja kuntoutuspalveluihin pääsyn viivästyminen. Ja sama kuin ikääntyneiden osalta, että kun palveluja käytetään paljon, niin asiakasmaksujen korotukset ja henkilö itse maksettavaksi jäävien lääkekustannuksen nousu kohdistuu muuta väestöä enemmän vammaisiin henkilöihin. Ja sitten mulla olikin jo viimeinen sivu täällä näin ja olin laittanut itselleni muistipaikalle tänne vielä loppupäätelmät, mitkä luin sivulta 45, 46 ja 49. Yhteisvaikutukset eivät ole ongelmattomia.
Eli se on mainittu siellä 3 kertaa, ja kun tästä just lopputuloksena halutaan jotenkin sanoa, niin me sanotaan siitä, että ne ei ole ihan ongelmattomia. Ja erityistä huomiota olen jo huomannut puheissa, että mihinkin pitäisi kiinnittää huomiota, niin tietenkin näihin väestöryhmiin, mutta myös siihen, että niiden väestöryhmien välillä ja sisässä ei ole väliinputoajia. Että meidän pitäisi spotata ne väliinputoajat tarkasti, että keitä he mahtavat olla. Ja tätä me sitten pyritään tekemään. Kiitos. Suuret kiitokset Hannelelle. Ja sitten seuraavaksi tulee Signe Jauhiainen. Nyt mä osaan varmaan jo katsoa oikeaan suuntaan. Eipäs kun osasin katsoa väärään suuntaan, ole hyvä. Ja sä kerrot seurantatuloksista. Sä oot ryhmäpäällikkö Kelasta. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää kaikille. Joo. Mun tehtävänä on nyt tämmöinen lyhykäinen katsaus Kelan tilastoihin, eli miltä nyt sitten tilastoissa näyttää nämä sosiaaliturvan leikkaukset. Ja ensimmäisenä Kelan työttömyysturva, eli peruspäiväraha ja työmarkkinatuki. Ja siellä ei isoja muutoksia, niin kuin otsikossa sanotaan. Eli saajamäärä kuukausittain pyörii aika tarkkaan tuolla 180 ja 190 000 työttömän paikkeilla ja eurot tuossa 140-175 miljoonassa kuukausittain. Ja kuviossa sitten näkyy, että pientä kuukausittaista vaihtelua, mutta ei mitään suurempaa muutosta. No, asumistuen osalta sitten. Eli asumistuessahan tilanne on se, että nämä muutokset tulee voimaan kunkin ruokakunnan vuositarkastuksen yhteydessä tai tukea haettaessa. Eli vaikka sinänsä laki muuttui huhtikuussa, niin kaikilla ei tuki muuttunut samaan aikaan. Mikä tarkoittaa sitä, että joka kuukausi ikään kuin ne muutokset näkyy aina himpun verran enemmän sitten täällä tilastoissa. Ja niin kuin kuviosta nähdään, keltainen on tämän vuoden tieto ja tummansininen on viime vuoden tieto, niin vielä alkuvuonna asumistuen saajia oli jonkun verran enemmän kuin viime vuonna. Ja sitten sieltä huhtikuusta alkaen lähtee sitten tuommoinen pieni lasku. Yleensäkin kesällä hieman vähemmän on saajia johtuen opiskelijoista, mutta tänä vuonna sitten laskua on ollut hiukan enemmän. Eli heinä-syyskuussa, eli siellä oli niin kuin heinäkuu oli sitten euroissa ensimmäinen kuukausi, kun tukea maksettiin vähemmän kuin viime vuonna. Ja sitten tuossa saajaruokakunnissa niin syys- ja lokakuussa saajia on sitten ollut vähemmän kuin viime vuonna. Ja lokakuussa tuo ero on noin 11 000 ruokakuntaa. Eli erityisesti sitten ne, jotka on siellä tavallaan asumistuen saajien joukossa siellä parempituloisessa päässä, niin tämän suojaosan poistumisen ja omavastuumuutosten vuoksi, niin ennen kaikkea näitä, joilla on työtuloja, niin heidän määränsä vähenee siellä asumistuen saajien joukossa. Ja muissa ruokakuntatyypeissä tällä hetkellä keskimääräinen tuki on noin 15-20 euroa pienempi kuin vuotta aiemmin, paitsi sitten 2 vanhemman lapsiperheissä tuki ei ole pienentynyt, eli tilastoissa jotakuinkin samalla tasolla. Siinä tuossa 2 vanhemman lapsiperheissä saattaa liittyä sitten esimerkiksi tähän työttömyysturvan lapsikorotuksen poistoon. Eli kun työttömyysturva on pienentynyt, niin sitten asumistuki on kasvanut, jolloin sitten ei näy sitten sitä tuen pienentämistä, kun katsotaan keskimääräisellä asumistuella. No sitten perustoimeentulotuen saajien osalta. Eli perustoimeentulotuessahan on ollut sellainen hyvä kehitys jo useamman vuoden ajan, eli tuolta koronan jälkeisiltä ajoilta 2021 vuodesta. Eli saajamäärä on koko ajan laskenut, eli aina on joka kuukausi ollut saajia vähemmän kuin vuotta aikaisemmin samana kuukautena.
No, huhtikuussa sitten tapahtuu tällainen kiinnostava tilanne, eli tuossakin kuviossa sininen ja keltainen käppyrä menee ristiin, eli siinä sitten huhtikuun kohdalla saajamäärä nousee viime vuotta suuremmaksi. Ja huhtikuusta alkaen sitten on pysytellyt, ja se on aika pieni se ero, eli noin 2000–7000 kotitaloutta enemmän joka kuukausi saa perustoimeentulotukea kuin vuotta aiemmin. Ja kun suhteessa katsotaan, niin kaikissa kotitaloustyypeissä on siis kasvua, mutta yksin asuvissa niin kuin vähiten suhteellisesti, koska ensinnäkin siis saajajoukosta huomattavasti suurin osa on yksin asuvia, mutta sitten lapsiperheillä ja pariskunnilla on enemmän sitten ollut tämä saajamäärä kasvussa. Ja sitten tuolla on tuommoinen kiinnostava viimeinen pallukka siitä, että valtion kokonaan rahoittaman tuen saajien määrä, sieltä puuttuu, on kasvanut. Eli jos luitte Hesaria viime viikolla, niin Hesaria kiinnosti tämä, että millä tavalla nämä pakolaiset ja tilapäistä suojelua saavien toimeentulotuki on kehittynyt. Niin ikään kuin näiden muutosten takana on nyt ainakin nämä kaksi kehitystä, eli on nämä sosiaaliturvan leikkauksiin liittyvät muutokset toimeentulotuen käytössä, mutta sen lisäksi myös sitten se, että ukrainalaisten toimeentulotuen käyttö ikään kuin kasvaa tasaisesti joka kuukausi. Eli siinä ei ole mitään sellaista huhtikuun taitekohtaa, mutta kun nämä sitten kaksi muutosta ikään kuin laitetaan päällekkäin, lasketaan yhteen, niin sitten näyttää siltä, että huhtikuussa tilanne muuttui, mutta noin 6000 kotitaloutta enemmän on aina joka kuukausi näitä ukrainalaisia tuensaajia kuin vuotta aiemmin samana kuukautena. Ja olenkin ihan aikataulussa sitten kiitoslapun kanssa. Eli jos teitä kiinnostaa seurata tätä, niin me joka kuukausi päivitetään tuonne Kelan tietotarjottimeen tällaista tietopakettia sosiaaliturvamuutosten seurannasta. Sieltä löytyy näitä vastaavia kuvioita ja linkkejä tilastotaulukkoihin. Ja seuraava päivitys arvelisin, että tulee ensi viikon aikana. Suuret kiitokset Signelle. Ja sitten meillä on vuorossa 5 kokemusasiantuntijapuheenvuoroa, eli miltä nämä sosiaaliturvaleikkaukset näyttää köyhyyttä kokeneiden näkökulmasta. Ja mä annan Satu-Maria sulle nyt ensimmäisen puheenvuoron ja mä annan sulle tästä myöskin mikrofonin. Sä tuut Riittävä toimeentulo vaikuttajaryhmästä Ihmisoikeusliitosta, niin kuin 2 seuraavaakin puhujaa. Ole hyvä, Satu-Maria. Joo, kiitoksia. Eli Satu-Maria Virtanen, tulen Jyväskylästä ja olen erittäin huolestunut tästä työkyvyttömien tai osatyökykyisten tilanteesta tällä hetkellä. Sen takia olen täällä. Se on mulle se mun juttu. Hienoa. Kiitoksia. Ja sitten annetaan aplodit. Selkeä hyvä. Ja sitten Marianna Heinonen. Edelleenkin sama. Messä sinne pönttöön? Joo, ole hyvä. No niin, moikka kaikille. Tosiaan mä oon Marianna Heinonen, mä oon sosiologian opiskelija Helsingistä. Mun opinnot on viivästynyt terveydellisten syiden vuoksi, minkä takia mä opiskelen tällä hetkellä toimeentulotuella. Mä oon kokenut köyhyyttä opintojen aikana, mutta myös sitä ennen, myös silloin kun kävin töissä, itse asiassa jopa 3 eri työssä samanaikaisesti. Eli mun tulot on aina ollut alle köyhyysrajan. Ja mä oon tottunut pärjäämään todella vähällä, niin Orpon hallituksen toimeentuloheikennykset on sysänneet mut ja muut köyhät epäinhimilliseen ahdinkoon. Yhtenä esimerkkinä se, että mulla ei moneen kuukauteen ollut varaa ostaa bussilippua, jolloin mä kävelin kaikkialle, mikä tarkoitti sitä, että mun kengät kulu. Ja sitten kun nämä kengät hajos, niin mulla ei ollut varaa ostaa uusia, joten mä jouduin pyytämään mun ystäviä apuun ja onneksi sain sitten uudet kengät ja itse asiassa kaikki, mitä mulla on päällä, on saatu mun kavereilta. Mä tajusin tämän tänään. Mutta joo, ehkä tämä kaikki on aiheuttanut sen, että mä en enää silleen hirveästi luota yhteiskunnan turvaverkkoihin valitettavasti. Mä luotan mun ystäviin, mutta mä kuitenkin haluan uskoa, että kurjistava kehitys on mahdollista pysäyttää ja sen takia mä oon täällä tänään. Kiitos paljon. Kiitoksia sulle, Marianna.
Ja sitten Eisen, ole hyvä, edelleenkin samasta ryhmästä. Hei kaikille, mä oon tosiaan Eisen ja mä oon viestinnän asiantuntija, mutta tällä hetkellä olen työtön. Mä olen melkein koko aikuiselämäni elänyt köyhyysrajan alapuolella. Ja mua huolettaa myös yksin asuvien taloudellinen tilanne. Mä kuulun useampaan vähemmistöön ja olen nuorena yksin Suomeen muuttanut. Olen taloudellisesti sellaisessa tilanteessa, haluaisin olla taloudellisesti sellaisessa tilanteessa, että mä voisin ja pystyisin vihdoin kunnolla hoitamaan mun useampaa kroonista sairautta. Mulla ei ole julkisella puolella koskaan ikinä ollut siihen varaa. Mä olen joutunut jatkuvasti taistelemaan oikeuksistani elää ihmisarvoista elämää. Ja nimenomaan elää elämää, ei ainoastaan sinnitellä. Mun tulevaisuus pelottaa mua ja mä olen jo aikoja sitten luopunut unelmoimasta. Kiitos. Kiitoksilla sulle Eisen. Ja sitten tulee Tanja. Sä olet siinä. Hyvä. Ja sä tulet työttömyyden kokemusasiantuntijana Työttömien keskusjärjestöstä. Ole hyvä, Tanja. Mä oon Paula Danielsen tänne tuosta Mikkelistä ja mä oon todellakin ensimmäiset työttömyyden kokemusasiantuntijakoulutuksen läpikäynyt ja mä haluan tuoda työttömyyden kaikki heikennykset, mitkä tulee nämä sosiaaliturvaan, niin mitkä kaikki vaikuttaa ihan älyttömästi työllisyyteen ja muuhun. Ei todellakaan motivoi töihin tai ottamaan mistään minkäänlaista palkkiota, koska Kela on sen jälkeen kimpussa ja kaikki on sen jälkeen pielessä. Et mä oon myös Mielenterveyden keskusliiton virikkeen kouluttama kokemusasiantuntija muutenkin. Kiitos. Kiitos sulle. Ja sitten ole hyvä, Pasi. Ja sä tulet myöskin Työttömien keskusjärjestöstä. Joo, hei kaikille. Ja olen tosiaan valmistunut työttömyyden kokemusasiantuntijaksi, joka itse asiassa tietysti se kokemus tulee elämästä. Olen tehnyt niin sanottua silppusälää koko elämäni. Ja tällä hetkellä kovasti mietityttää nämä työttömyysturvaan tulevat heikennykset ja leikkaukset. Nehän ei ole kaikki alkanut vielä syyskuun alusta, mutta eri vaiheissa. Varmaan tulevaisuus näyttää, että kuinka paljon leikataan, mutta käytännössä suojaosan pienennys ja poisto ja ansiosidonnaisen muutokset tulee aiheuttaa sen, että suhteessa väitän, että toisilta leikataan huomattavasti paljon enemmän kuin toisilta. Ja ymmärrän yleisesti ottaen kyllä sen, että totta kai yritysten kannattavuus ja monet muut valtion talous ja muut pitää ottaa huomioon, mutta että tässä nämä painotukset, niin kyseenalaistan itse henkilökohtaisesti kyllä. Ja järjestöltä voi tietysti varmaan jatkossa tilata meitä paikan päälle, jos joku sattuu kiinnostaa, niin Työttömien keskusjärjestön kautta on tarkoitus sitten alkaa tehdä keikkoja. Mutta kansanedustajilta olisi tosi kiva saada vähän vastauksia. Ehkä mieluummin tuolta hallituspuolen, mutta saa tietysti muutkin vastata. Mutta että mun mielestä tämä on tosi iso kysymys yhteiskunnassa, että jokainen tietää, että talous heikkenee, että kyetäänkö rakentamaan sellainen malli, joka samaan aikaan pitää ihmisistä edes jollain tavalla huolta ja on myös kannustava ja oikeudenmukainen. Kiitos. Suuret kiitokset Pasille ja annetaan vielä kaikille yhteiset aplodit, eikö niin? Yes. Sä toivoit Pasi äsken tuossa lopuksi, että jos sais jotain vastauksia, yritetään saada. Nyt mä toivon, että kaikki kansanedustajat, jotka on paikalla, jos tulisitte tänne pöydän eteen ja sitten katsotaan, että tässä on nyt muutama minuutti tai 1 minuutti aikaa siihen aikatauluun, minkä mä oon saanut, niin katsotaan löytyykö kaikki Tämä näyttää lupaavalta. Ja mä kohta pyydän, istukaa vaan alas, niin mä lasken 2, 4, 6 ihmistä pitäisi löytyä ja kaikki 6 on paikalla, ihan loistavaa. Mä otan vielä tämmöisen apumikrofonin tästä tänne.
Joo. Jotta mä en 100 kertaan sotkisi teidän nimiä, ja mä pyydän nyt samalla, että mä rohkenin käyttää teidän etunimiä, niin nyt tuossa varmaan sopii, että mä saan käyttää teidänkin etunimiä. Ja pyydän, että esittelette kohta itsenne, mistä puolueesta tulette, ja mä yritän pitää kirjanpitoa, että mä pysyn niissä nimissä mukana. Mutta sitten mä haluaisin samassa, kun kerrotte, kuka olet, mistä puolueesta olet, niin sä Pella tuossa alkupuheenvuorossa viittasit jo tähän päivään. Ja jos mä ajattelen, että mitä varten me ollaan täällä, mä toistan tämän kyselyn päätuloksen, eli nämä sosiaaliturvan leikkaukset jo nyt näkyy ihmisten avun tarpeen kasvuna. Se on niin kuin se päätulos, joka oli nostettu myöskin siinä otsikkoon. Sen lisäksi me kaikki tiedämme, jotkut ovat kenties valvoneetkin keskellä yötä, että mikä on USA-presidentinvaalien tulos. Ja sen lisäksi, kun mä olen pitkäaikainen Ylen toimittaja, niin kyllä mä olen tänään nyt katsonut silmän ympärkäisenä myöskin sitä, että Yle tekee niin kuin jätti-irtisanomiseen menee tänään. Ja nyt mä haluaisin pyytää teiltä edelleenkin tämä, että kuka olet, mitä puoluetta edustat, mutta kerro, ja nyt mä sanon tunne, kerro, missä fiiliksissä olet juuri tänään. Voi olla, että on vielä paljon muitakin asioita kuin nämä 3, mitkä mä mainitsin, mutta kerro, miltä susta tänään tuntuu? Kukas haluaa aloittaa? Aloitatko sieltä päästä? Pitääkö mä ottaa tämän lähemmäksi vai kuuluuko? Ei se ottaa. No niin, hyvää iltaa kaikille. Markku Siponen, keskustapuolueen ensimmäisen kauden kansanedustaja, niin kuin ehkä jäänestä kuuluu, niin tuolta Savosta päin, eli Kiurvesi kotipaikka, ja tänne joku sanoi, että siellä on enemmän lehmiä kuin ihmisiä, eli tämmöinen maatalouspaikkakunta. Ja kerkisin tuossa muutamia puheenvuoroja kuuntelemaan, ja mä sanoisin, että kuitenkin meidän päättäjien tehtävä tässä tuli... Älä mene vielä nyt itse siihen asiaan, kun kerro se tunne. Kun mä kysyn vielä monta kysymystä näistä päätuloksista, niin pysy vaan nyt siellä. Toiveikas, okei, hienoa. Sitten, ole hyvä. Joo, minä olen Ville Väyrynen, myös ensimmäisen kauden kansanedustaja. Voi olla helpompi muistaa sukunimellä, mutta voisi päättää juontaja ihan itse. Kokoomuksen edustaja Muuramäestä, Keski-Suomesta ja Rovaniemeltä kotoisin. Itse asiassa niin erikoinen tilanne kävi aamulla, että minun siskoni laittoi viestiä, että näyttää Trumpista tulevan presidentti oli unohtanut koko vaalit. Ja ehkä siitä johtuu, että erittäin hyvä fiilis kaiken kaikkiaan. Hyvä fiilis. Toiveikas on hyvä fiilis. Kyllä. Ei olekaan niin mustaa kuin mä luulin. Ole hyvä. Joo, moi kaikille. Mä oon Laura Meriluoto, Vasemmistoliiton kansanedustaja Kuopiosta, Savo-Karjalan vaalipiiristä. Mä osallistuin tänään Eduskuntatalon portailla etuoikeuskävelyyn ja huomasin siinä jälleen kerran, kuinka etuoikeutettu mä itse olen tässä yhteiskunnassa ja sillä tavalla tunnen itteni onnekkaaksi. Mutta toisaalta sitten, kun äsken kuuntelin vaikka näitä kokemuspuheenvuoroja, niin kyllä mulla myös vähän synkkä olo ja mä jotenkin kosketti hirveän paljon ensinnäkin se, että on ihmisiä, joilla ei ole varaa ostaa kenkiä. Ja toiseksi on se, että on ihmisiä, jotka on lakannut unelmoimasta. Ja kyllä mun sillä tavalla on myös tosi huolestunut olo yleisemmin, mutta itse tiedän olevani onnekas, kun ei tarvitse näistä huolehtia. Hienoa, kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Ja tosiaan Mira Nieminen ja perussuomalaiset ja ensimmäisen kauden kansanedustaja Lahdesta, Hämeessä juuret ollut koko ajan ja siellä vaikuttanut. Taustaltani on poliisi, pitkän linjan poliisi kentällä ja tehnyt rikostutkintaa tutkinnanjohtajan töitä, että yhteiskunnasta yli 20 vuotta sillä puolella. Ehkä se päihdetyön tutkinto myöskin, että päihdetyöasiat on ollut myöskin. Ja tällä hetkellä sitten täällä Kelan valtuutettujen puheenjohtaja Kelan hallituksessa ollut aikaisemmin ja Kelan asioiden kanssa. Hallitusasioita toivottavasti täällä pyydetään vastauksia ja lynkkaus ei tämä ole hallitukselle helppoa. Kukaan ei halua leikata eikä tehdä ikäviä päätöksiä. Mutta tulen tähän tunteeseen juuri siihen, eli uskon, että meillä on vielä toivoa ja halutaan tehdä työtä sen eteen. Että kyllä mulla toiveikas tunne on, että näitä kun kuuntelee tarinoita. Hieno.
Ole hyvä. Joo, oikein hyvää iltapäivää. Kim Berg, toisen kauden kansanedustaja Vaasasta SDP:stä. Koulutukseltani olen röntgenhoitaja. Jos nyt mennään suoraan siihen tunteeseen, niin olen nyt 5 vuotta istunut sosiaali- ja terveysvaliokunnassa ja tällä kaudella nyt se reilu vuoden, niin kyllä mä täytyy sanoa, että kyllä mä huolestunut oon, mutta ei se tarkoita sitä, että toivo on menetetty. Ja sitten Bella, ole hyvä. Kiitoksia. Tosiaan Bella Forsgren, toisen kauden kansanedustaja Vihreiltä ja puolueen varapuheenjohtaja. Mä haluan rehellisesti sanoa, että vaikka mä olin henkisesti valmistautunut tähän USA:n presidenttivaalitulokseen, niin kyllä se silti rehellisyyden nimessä otti. Ja on ehkä jotenkin, mä muistan sen tunteen, kun mä oon mun isälle ja äitille pienempänä sanonut, kun mä oon lukenut kirjoja, mä rakastun aina kirjoja lukemista, niin mä aina silloin sanonut, että miksi ei enää ole uroteoille paikkaa, kun mä oon ollut niin turvallisessa perheessä, että mä en niin ympärilleni katsonut. Mun rakas isä sanoi, että rakas tyttäreni, kato ympärille, täällä maailmassa on niin paljon korjattavaa. Ja ehkä tää on niin se mun tunne, että on niin paljon töitä ja sitten jotenkin mä ajattelen, että olisi niin paljon helpompiakin mahdollisuuksia, jos se suunta olisi koko ajan sinne edistykseen ja tasa-arvoon kohti. Ja nyt tuntuu, että välillä tulee takaisinpäin askeleita, mutta siinä tunteessa mutta mennään myös, ajattelen, että en aio luovuttaa tästä askeleesta huolimatta, vaan aion pitäytyä siinä omassa tehtävässäni, että itse olen oikealla puolella sit toivoa. Mä sanon, että mä oon aidosti ilahtunut, koska siis se ei auta meitä ketään, eikö niin? Ja mä ajattelen, että se koskettaa meitä kaikkia, että se ei auta meitä ketään, jos me vaivuumme epätoivoon. Ja musta on ihana, kun te kaikki sanoitte siitä, että siellä on myöskin tämä toivon vire. Koska joskus ajattelen myöskin niin, että juuri se panee meitä tekemään ja ponnistelemaan eteenpäin. Tästä lähdetään liikkeelle. Jos te ette olisi sanonut tätä, niin mä olisin varmaan viimeiseksi kysynyt, että onko meillä toivoa, mutta nyt mun ei tarvitse. Joo. Me kuultiin tässä esitys näistä vaikutusarvioista, ja mä toistan sen nyt vielä, tämä on suoraan sieltä STM-vaikutusarvioista, että läpileikkaavana teemana havaittiin, että muutosten merkittävimmät vaikutukset kohdistuvat jo valmiiksi haavoittuvassa asemassa oleviin, eli pienituloisiin ja julkisia palveluita paljon käyttäviin henkilöihin. No, mä viittasin tuossa jo alussa siitä, että mäkin olen vuosien saatossa aika monet vaikutusarviot nähnyt. Sanokaapas mulle, että mitä nämä vaikutusarviot nyt sitten vaikuttavat päätöksentekoon, koska tämä on nyt yksi keskeinen havainto sieltä. Sosiaaliturvaa leikataan. Mitä nämä vaikuttavat päätöksentekoon? Kuka haluaa aloittaa? Ole hyvä, Markku. No täytyy ekana sanoa sen, että kyllä nämä vaikutusarviot, varsinkin tämän hallituskauden alussa, niin tehtiin erittäin heikosti. Ja toivotaan, että niitä nyt parannetaan. Tai ei oikeastaan muuta mahdollista kuin parantaa niitä. Ja sitten ehkä tuohon viittaisi, kun toi julkisiin palveluihin, niin ehkä heti niin kun nostan esille, kun puhutaan tästä aiheena sosiaaliturva, niin kyllä mä niin kun kannan tosi paljon huolta nimenomaan myöskin niistä palveluista ja siitä, että mitä näillä sitten tullaan siihen suuntaan. No mä voin jatkaa vaikutusarvioista sinänsä. Jo vuosi sitten siitähän tuli ihan perustuslakivaliokuntaa myöten huomautettiin, että ne olisi voinut tehdä yhteisvaikutusarviot paremmin, etenkin perusoikeuksiin liittyen. Toisaalta sitten yhteisvaikutusarvioita toki tehtiin STM:n puolelta, mutta erittäin isot monitahoiset lakipaketit, jotka vaikuttaa, niin kuin sanottiin, niin aika lailla ihmisiin, keillä on jo hankala tilanne, ei voi sanoa, etteikö olisi voinut tehdä sen asian eteen enemmän. Mä sanon nyt jo, että missä sä oletkaan siinä. Mä pyydän, että sä kommentoit tästä sit vielä tästä, että kun nyt on tullut 2 puheenvuorossa jos tästä, että ne on niinku huonolaatuisia, niin otetaan sulta kommentti siitä. Mutta ole hyvä, mennään tämä rivijärjestyksessä, vaikka mä sain teidät nimet ylös, niin että voi puhua muussakin järjestyksessä. Ole hyvä, Laura. Kiitos. Se, miten vaikutusarvioinnit vaikuttaa päätöksentekoon, riippuu ihan poliitikoista. Ne voi vaikuttaa tai sitten ne ei vaikuta. Niinpä. Ja nämä on arvovalintoja. Ja jos esimerkiksi vaikutusarvio kertoo, että tämä leikkaus lisää lapsiperheköyhyyttä ja tämä leikkaus tehdään, niin silloin poliitikot on tehnyt arvovalinnan, että se ei ole meidän keskeisin tehtävä, että me vähennetään lapsiperheköyhyyttä, vaan siellä on joku muu tavoite. Ja tässä tapauksessa hallituspuolueet varmasti kohta sanoo, että tässä vahvistetaan taloutta ja sillä tavalla sitten tulevaisuudessa kenties lapset pärjää paremmin, mutta mun mielestä siinä on ihan selkeä arvovalinta tehty, että nyt eurot puhuu ennemmin kuin pienituloiset ja niiden asema. Ja se on tosiaan, sitten mä oon tyytyväinen, että vaikutusarviot on nyt tehty ja
parannettu ja vaikka niitä ei noudatettaisi, niin on tärkeää, että tiedetään kuitenkin mihin suuntaan ollaan menossa ja se on tosi hyvä, mutta mä olisin ottanut kyllä ne itse paremmin huomioon, jos olisin ollut tekemässä niitä hallitusvastuussa niitä päätöksiä. Kun mä kysyin sitä, että mitä nämä vaikuttaa päätöksentekoon, niin mä ajattelin, että on sitten ihan kohtuullista sanoa, että sanoisin itse, että aika paljon hallituksen väristä riippumatta olisi aika paljon parantamisen varaa siis vuosien saatossa, että siinä suhteessa niin kuin on ihan oikein sanoa tämä. Mutta ole hyvä, Mira. Joo, kiitos. Tosiaan taustat on pitkät siihen ja mitä tässä edeltävä edustaja sanoi, niin tulen siihen talouteen. Ja kyllähän meillä tavallaan historia lähtee jo, että olemme kasvattaneet meidän hyvinvointia ja etuusjärjestelmiä niinä hyvinä aikoina, kun meillä on ollut väestökehitystä ja meillä on ollut rahaa siihen. Ja näitä ennusteita ja skenaarioitahan on tehty, että miten tämä yhteiskunta muuttumaan ja rakenteet ja miten meidän pitäisi valmistautua. Ja tätä työtä ei ole vaan haluttu tehdä aikanaan. Ja nyt olemme siinä tilanteessa, kaikki ikävät kriisit ja pandemiat ja muut vielä lisänä siihen, ja yhteiskuntamuutokset, globaalit tapahtumat, että kaikki vaikuttaa kaikkeen ja meidän on pakko toimia siinä. Emme voi jäädä kädettömäksi katsomaan, että joku muu toimii meidän puolesta. Ja on ollut tiedossa myös, että nämä etuusjärjestelmät täytyy jollain aikavälillä käydä läpi. Ja myöskin sitten tosiaan se, että tämä valtion talouden velkataakka, mikä meillä on tällä hetkellä, niin se vaatii toimenpiteitä. Ja nyt tosiaan tehdään niitä toimenpiteitä ja ne ei ole kivoja, ne ei ole mukavia. Hallitus ei todellakaan yhdestäkään leikkauksesta tykkää, mutta niitä vaikutuksia, mitä tässä sitten edustaja Väyrynenkin sanoi, niin kyllähän niitä vaikutuksia... Joo, mun on pakko tiivistää, mutta on pitkä asia, että te ymmärrätte sen, että siinä tavallaan tulee se, että niitä vaikutuksia otetaan huomioon, mutta tällaisissa isoissa tiedetään, että on nopeita aikatauluja. Meidän on pakko edetä näissä, jotta me päästään siihen talouteen kiinni ja siihen velkalaivan kääntämiseen. Ja sitten tullaan vielä siihen yhteisvaikutusarvioihin, mitä varmaan tässä Tanhua tuo esiin, niin kyllä ne otetaan huomioon siellä, ja sitä on parannettu nyt koko ajan, mutta aika on aika rajallista. Ja nyt oppositiosta, otapa nyt puheenvuorosi myöskin siitä näkökulmasta, että mitä sä sanot tähän koska tämä on se argumentti, mitä me kuulemme toistuvasti. Mitä sanot? Mä lähden siitä, että vaikutusarviot pitäisi ottaa hyvissä ajoin huomioon. Ja silloin, kun hallituksen esityksiä valmistellaan, niin silloin pitäisi ne vaikutusarvioinnit ottaa huomioon. Se on ihan totta, ja se on huomattu tässä nyt reilun vuoden aikana, että kiire on ollut kova, ja me oppositiosta nostettiin näitä parempia vaikutusarviointeja esille jo viime syksystä hyvin voimakkaasti, ja nythän on hyvä, että me saadaan nämä myös perusoikeus- ja ihmisoikeusvaikutukset mukaan, koska niitä ei ollut. Eli ensinnäkin ne pitää hyvissä ajoin tehdä, ja sitten sen jälkeen, kun saadaan ne tulokset, niin sitten se on poliittista päättämistä, että asetetaanko se talous muiden asioiden edelle niin paljon vaikutusarvioinnin tuloksista huomioita vai eikö sitä aseteta. Mutta se on tärkeää, että ne tehtäisiin hyvissä ajoin niin, että myös hallituksen esitystä tehdessä olisi nähtävissä se, että mihinkä tämä mahdollisesti johtaa. Koska taloudellisesti monet ratkaisut, mitä nyt on tehnyt, niin itseään ainakaan usko, että niillä säästöjä edes tulee. Otapa kiinni, että tuleeko niitä säästöjä ja onko nämä pakko tehdä? No mä haluan vielä kommentoida vähän siis nämä meidän vaikutusarviot, minkä itsensä vähän täydennä itseäni, eli nämä, mistä me puhutaan, mitkä ihan kiistämättä lisää lapsiperheköyhyyttä, mutta ne on staattisia, eli meillähän nojaa meidän sosiaaliturvapolitiikka hyvin isolta osin työllisyyden kasvattamiseen, siitä on omat laskelmat, ja nämä arviot eivät ota huomioon sitä työllisyyden. Siitä oli puhetta täällä kyllä. Joo, mä oon pahoillani, mä tulin ihan viime hetkellä tähän. Ja sitten on pakko kommentoida suuresti arvostamani edustaja Bergin kommenttia paremmista vaikutusarvioista viime syksyltä, että niistä puuttuu kokonaan työllisyysvaikutukset, jotka kyllä oli laskettu, mutta niitä ei sitten julkistettu. Että mä en oikein ihan tarkkaan ymmärrä, että mitä tarkoittaa termi paremmat vaikutusarviot. No, vastaapa Bella, että kun te yhdessä niitä teitte, että mitä ne paremmat tarkoittaa. No, mehän käytiin pitkä keskustelu siitä, että kun eduskuntaan tuli lakeja, niin samaan aikaan kun sosiaali- ja terveysvaliokunta käsitteli niitä, niin meillä ei ollut siinä käsittelyvaiheessa vielä välttämättä kaikkien isoimpien lakien osalta ollenkaan vaikutusarvioita saatavilla. Ja sitten osassa sitten tuli myöhemmin ja sitten sieltä puuttui tämä perusihmisoikeusnäkökulma ja nyt on hienoa, että se on sinne lisätty. Mä ajattelen, että tässä vaikutusarvioissa on tavallaan se näkökulma, että kyllähän siellä hallitusneuvotteluissa on jo ministeriön virkakunta pystynyt jotain
vaikutusarvio antaa suuntaansa, niin onhan siinä ollut jo tietynlainen arvovalinta, missä on tehty, että kyllähän jos tiedetään, että useista etuuksia leikataan, ketkä kohdistuu samoihin ihmisryhmiin, niin kyllähän siinä vaiheessa ollaan jo tiedetty, että ne tulevat vaikutusarvot, mitkä täsmällisesti tehdään, kohdistuu samoihin ihmisryhmiin. Niin on siinä tehty jo arvovalinta itsessään. Ja mä haluaisin sanoa sen, että mun mielestä on niinku politiikan halveksuvista sanoa, että on pakko tehdä jotain. Me ollaan jokainen tultu politiikkaan eri syistä, meillä on erilaisia näkökulmia ja ne on kaikki oikeutettuja, mutta ajatus siitä, että oli pakko tehdä jotain tiettyä asiaa, se ei vaan pidä paikkansa. On eri valintoja ja niitä valintoja tehdään eri koalitioista ja se voi olla siinä tilanteessa vaikealta tuntua, mutta ei ole ollut pakko leikata juuri kaikkein pienituloisimmilta, vaikka taloustilanne olisi ollut mitään. Mira, onko pakko tehdä? No, pakko on tehdä, mutta sitten tekee joku muu sen pakon meille, että siinä vaiheessa se sitten pakottaa jostain toisesta paikkaa, mutta kyllä mä niin kuin näen, että tavallaan se, että jätetään tekemättä ja odotetaan, että asiat muuttuvat jollain tavalla, kun ne ei ole muuttunut tässä moniin vuosikymmeniinkään, niin siinä mielessä katson, että meidän on nyt niin kuin tavallaan pakko toimia. Ja nyt annetaan tänne puheenvuoro. Sä sait aika paljon pyyhkeitä tai teidän putiikki, että... Kiitos. Tuu vielä tuohon, että... No mä tuun tänne näin. Striiminä. Mä menen tänne ihan suoraan, niin näkee. Mitähän mä nyt tähän sanoisin? Mä en pysty puhumaan toisten vaikutusten arvioinnin puolesta, koska en ole ollut edes ministeriössä siinä kohtaa, kun niitä välttämättä ollaan tehty. Mutta ainoa, mitä pystyn puhumaan, niin on tästä meidän yhteisvaikutusten arvioinnista. Ja voin ihan rehellisesti myöntää, kun siitäkin sen haarukoimisessa, että mitä otetaan mukaan sinne vaikutusten arviointiin, mitä kaikkia ihmisryhmiä otetaan, mitä kaikkia näkökulmia otetaan, kuinka hienojakoiseksi menee, mitä tietopohjaa on olemassa. Mä oon tehnyt tilastoja 11 vuotta ja voin kertoa, että se tietopohjan hankkiminen ja sen luotettavuus on aika lailla semmoinenkin asia, että hiki nousee otsalle, että saako kaikesta aina tietoa. Eli se on aika haastavaa työtä ja sitten kun siihen lisätään se vaikeuskerroin, että aikataulu on mikä on, niin sitten meille tulee väistämättä joskus haasteita tämän kanssa. Ja kyllä koko ajan pyritään parempaan siihen, että tehdään parempia vaikutusarviointia. Siitä on tehty ihan oppaitakin ja näitä oppaita ihan ahkerasti luetaan. Ja meillä on ministeriössä erilaisia työryhmiä käsittelemässä asiaa. Ja sitten meillä on parannusehdotuksia koko ajan, mutta myönnettäköön. Mutta sano kuitenkin, että seisotko sen takana, mitä sä äsken esittelit, että ne kohdistuu hyvin samoihin ryhmiin. Kohdistuu. Kyllä se on todettu. Ja ihan tulonjakovaikutusten arvioinnissa todettu, että kohdistuu pienituloisiin. Tulonjakovaikutusten arviointi kertoo sen. Kyllä, näin on. Hyvä. Emme nyt juututa tätä keskustelua sen intämiseen, että onko vaikutusarvioinnit totta vai ei, vaan mä lisään vettä myllyyn, koska sä Markku olit jo puhumassa näistä muista, koska sehän on totta. Hoitotakuuta pidennetään 3 kuukauteen. Päivystysten keskittäminen vaikuttaa myöskin. Asiakasmaksuihin tulevat korotukset on tosi isoja. Siis nyt mä kerran sen jo tarkastin ja ehdinkin taas jo unohtaa, että kuinka paljon esimerkiksi poliklinikkamaksujen niin kun prosentillinen korotus on, niin se on tosi paljon. Ja kun puhutaan palveluista, niin tämä lienee selvää, että osan ihmisten kohdalla se voi heikentää palvelujen saatavuuksia. Ja näilläkin muutoksilla on vaikutusta erityisesti pienituloisiin palvelujen käyttäjiin, kuten vammaisiin henkilöihin, ikääntyneisiin ja lapsiperheihin. Niin kommentoikaa nyt tätä. Aloitapa Markku, sä pyysit myöskin äsken puheenvuoroon. No joo, tähän näihin asiakasmaksuihin liittyen niin erikoissairaanhoidon asiakasmaksut nousee lähes 50%, jos nämä tavallaan nämä hallituksen tekemät pakkokorotukset menee läpi ja perusterveydenhuollon puolella vähän pienemmät. Ja siihen kun lisätään tosiaan lääkkeiden alvin korotukset ja se, mihinkä äsken oli menossa, niin tämä palveluasia on mielestäni siinä mielessä olennainen, koska kyllähän nyt palveluita keskitetään, niitä viedään kuitenkin ihmistä kauemmaksi, kuka sen maksaa. Se palvelun käyttäjä maksaa sen, kun se hakee sitten sen palvelun sieltä kauempaa. Ja jos sen verran puheenjohtaja sallii, tähän äskeiseen keskusteluun vielä kommentoin tästä, että kyllä mä luulen, että ihmiset niitä säästöjä ja leikkauksia ymmärtävät, että niitä pitää tehdä. Mutta jos ne kohdistuu näin epäoikeudenmukaisesti, niin kuin esimerkiksi tähän joukkoon täällä kohdistuu, niin sitä ei hyväksytä. Ja niin kuin
Tuossa arvostamani puhemies Matti Vanhanen kirjansa lopussa totesi, että hänen mielestään tämän hallituksen suurin virhe on se, että ne leikkaukset säästöt kohdistuu hirmu huonosti niihin omiin kannattajiin. Ja tämä on se olennainen, mitä ihmiset ei hyväksy. Ja nyt annetaan toiselle oppositiopuolelle Lauralle puheenvuoro. Säkin pyysit äsken ja sitten hallitus vastaa. Ole hyvä. Kiitos tähän talouteen vielä. Itse asiassa jatkan tästä, että kyllähän me kaikki varmaan ollaan sitä mieltä, että jotain pitää tehdä ja taloutta pitää korjata, mutta ne toimenpiteet voi olla hyvin erilaisia. Ja esimerkiksi vaikka osakkeenomistajat voisi olla tässä enemmän maksajia kuin kaikkein pienituloisimmat. Tai jos en nyt ihan väärin muista, niin jos olutveron kevennys peruttaisi, niin sillä voitaisiin perua myös leikkaukset lastensuojelun jälkihuoltoon sillä tulolla. Eli onhan nämä valintoja. Ja siellä olisi erilaiset arvot takana ja varmaankin sitten äänestäjät päättää sen, että mitä halutaan tässä maassa edistää. Mutta että itse lähtisin eri kautta kyllä taloutta korjaamaan. Ja siihen tulee vaihtoehtobudjetit tässä pian oppositiolta myös nähtäväksi, että miten me se tehtäisiin. Palvelut tosiaan heikkenee varmasti aika monin paikoin. Me ollaan Markun kanssa saman hyvinvointialueen hallituksessa ja me nähdään, että siellä palveluiden saatavuus heikkenee esimerkiksi niin, että Iisalmesta ja Varkaudesta lakkautetaan yöpäivystykset hallituksen päätöksellä. Ja viimeiseen asti taistellaan kyllä. Niin, kyllä. Tähänkin tekisi mieli, kuulkaa sanoa jotain, että sitä sairaalauudistusta on kyllä tehty aika pitkään. Ja mä oon nähnyt aika monta väristä hallitusta, että siinä ehkä kannattaa olla aika tarkka tässä kohtaa, että mitä sitten sanoo. Mutta sano vielä loppuun, pitäkää hei puheenvuorot sillä lailla lyhkäisenä. Mulla on kuulkaa paljon kysymyksiä niin, että päästään myöskin eteenpäin. Haluatko jatkaa vielä, että mä kohtelisin sua oikein? Niin, kyllä. Siis sote-uudistushan olisi pitänyt tehdä aikoja sitten. Se on meidän kaikkien synti, että sitä ei ole saatu tehtyä, mutta lasken sen edellisen hallituksen yhdeksi niin kuin onnistumiseksi, että se lopulta tehtiin. Mutta valmiiksihan se ei tule yhdellä kertaa näin iso uudistus, vaan sitä pitäisi jatkaa ja sitä pitäisi parantaa nyt, kun me käytännössä nähdään, mitä ne ongelmat on. Ja se keskeisin juttu, mitä hallitus voisi tehdä sen lisäksi, että ei leikkaisi niin sitä palveluista rahoitusta, niin olisi se, että annettaisiin lisää aikaa hyvinvointialueelle parantaa niitä palveluita niin, että kustannuskehitys hillittäisi. Pitäkää lyhkäisenä, että me päästään eteenpäin. Nyt vielä Ville ja Mira, kommentoikaa tätä. Joo, no mä kommentoin tätä sote-asiaa, tätä hyvinvointialueasiaa, eli ja palveluasia. Ja palveluasia. Meillähän on hoitotakuusta tietenkin nyt täytyy muistaa, että me mennään täysin samalle tasolle, missä oltiin koko viime hallituskausi. Eli ilmeisesti silloin se ei ollut romuttamista kuitenkaan, mutta nyt se on jollakin lailla sitä romuttamista. Ei mennä se hoitotakuuseen enempää, mutta me tiedetään, mitä edellinen hallitus siitä. Se sisältyy jopa kysymykseen, niin sen takia mä kommentoin sitä. Mutta toinen asia sitten ihan vakavissaan tästä palveluiden ja nimenomaan näiden normien purkamisesta, se tulee toistuvasti se, että sieltä ei voisi ottaa niitä rahoja pois, mutta sekin sisältyy tähän rahoituslakiin, eli meidän on pakko, jos me puretaan velvoitteita, niin sieltä pitää ottaa sitä rahaa pois, jos me lisätään, sen pitää lisätä. Ja nyt täytyy vielä yksi asia, että me kuitenkin ensi vuonna tulee nettona hyvinvointialueelle 2,2 miljardia enemmän rahaa kuin tänä vuonna. On eri kysymys sitten, että riittääkö se, mutta leikata sitä ei. Tämänkin olemme kuulleet tosi monta kertaa, mutta Laura sanoo vielä. Oikeasti mä sanon koko yleisölle, että tämä on niin kuin, mä oon aika monta A-studiota kuunnellut tänä syksynä ja keväänä ja vaikka milloin, niin tästä me ei ainakaan päästä yksimielisyyteen. Ei leikataanko vaiko annetaanko lisää rahaa ja periaatteessa varmaan molemmat on oikeassa, mutta ole hyvä. Mira, sano lyhkäisesti vielä vastaus oppositioon. Joo. Lähinnä juurikin näin, että rahoitusmallihan oli tähän niin kuin hyvinvointialueelle riittämätön, mikä paketti sieltä silloin saatiin. Ja tosiaan uudistusta on tehty kauan ja se uudistamistyö jatkuu ja nyt se jatkuu tosiaan tällä palvelupuolella. Mitä tulee etuuksiin, minun on ihan pakko kommentoida sitä, että minkä takia etuuksiin pienituloisiin juurikin siksi, että kyllä ne etuuden saajat on yleensä niitä pienituloisia, ei suurituloiset saa etuuksia. Sen takia tämä kohdentuu totta kai pienituloisiin. Kaikki etuuden saajat on jollain tavalla pienituloisiakin myöskin. Ja jos ei ole jotain muuta perustetta, mutta se, että pääsääntöisesti näin. Mitä tulee siihen palveluohjaukseen ja tavallaan siihen palvelukenttään, niin kyllä mä niin kuin näen, että meillä on niin kuin valtavan suuri työmaa siinä, että millä me saadaan integroitua niin kuin meidän kaikki niin kuin hyvinvointialueet, kunnat, järjestöt tekemään nyt tätä yhteistä työtä ja tavallaan niin kuin löytämään ihmisille niitä omia palvelupolkuja ja ketjuja sitten, ja kohdentamaan ihan oikeasti se
niin kuin vaikuttava niin kuin palvelu tai etuus tai muu vastaava. Että tämä on semmoinen, niin kuin mitä meidän pitää pyrkiä ratkaisemaan. Ja nyt en malta olla taas sanomatta, kun itse olen nyt tällä hetkellä eläkkeellä, niin te ette koske mun eläkkeeseen. Ja kuulkaa, teidän olisi pitänyt oikeasti tuota tehdä, mutta me kaikki taas tiedetään, että miksi se ei pidä paikkansa, koska me ollaan niin suuri ryhmä tällä hetkellä, niin monet äänestää. Me tullaan asumistuen puolella kyllä nyt, mutta... Joo, mutta oikeasti mä olin sitä mieltä, että teidän olisi pitänyt koskea mun eläkkeeseen. Mun olisi pitänyt maksaa vähän enemmän oikeasti. Mä voisin maksaa verojakin vähän enemmän, ihan oikeasti siitäkin. Lyhkäisesti Bellalle vielä. Joo. Mä ajattelen, että on tosi on ymmärrettävää, että hyvinvointialueilla on haasteita, koska se koko järjestelmä on ihan uusi. Ja mä ymmärrän myös sen, että pitkällä aikavälillä on pakko yrittää vähentää niitä kustannuksia, koska meidän väestö vanhenee ja se rahamäärä tulee pitkällä juoksulla vielä enemmän tulemaan suuremmaksi. Eli tavallaan palveluiden kehittäminen on niin kuin oleellinen toive, mutta se huoli mulla liittyy siihen, että kun se hyvinvointialueiden rahoitus velvoite tai tavallaan se, että kuinka nopeasti pitää näitä leikkauksia tehdä, niin sitä ei yhtään niin kuin anneta siimaa niille hyvinvointialueille. Ja mä oon nähnyt se omassa ja tosi monessa muussakin hyvinvointialueella, niin mistä sitten tässä kiireessä leikataan, niin niiltä ennaltaehkäisistä palveluista, koska ne ei ole lakisääteisiä. Ja tämä on se mun huoli, että mä ymmärrän sen hallituksen tavoitteen vähentää pitkällä juoksulla niitä sote-menoja, mutta nyt tehdään kiireessä sellaisia päätöksiä, mitkä pitkällä juoksulla tulee mahdollisesti lisäämään kustannuksia. Hyvä. Nyt mä pyydän tässä välissä, meillä on ollut nyt hieno ja kiihkeä keskustelu, kiitos tästä, niin Satu-Mari, ole hyvä, kysy yksi kysymys kansanedustajilta. Siihen puhuu. Käänny vähän tolleen, että noi tuolla striimissä näkyy sen ja mä menen pois sun eestä. Pieniä harjoituksia asennoille. No niin. Joo, eli haluan kertoa esimerkin miehestäni. Hänellä on pahoinpitelystä johtuva aivovamma, minkä vuoksi hän on osatyökykyinen. Hän on nyt palkkatuetussa työssä, mutta joulukuussa taas työttömänä. Häntä ei koske työnhakuvelvoite, koska hänellä on vaikea luki- ja kirjoitushäiriö. Hän ei saa mitään tukea työnhakuun tai kuntoutusta, vaikka hän niitä tarvitsisi. Hän ei pysty hoitamaan omia paperitöitä. Esimerkiksi Kelan päivärahan haku jää minun harteilleni. Sosiaaliohjaaja on auttanut, koska minä olen ollut aktiivinen ja pyytänyt meille neuvoja. Ilman minua mieheni olisi kyllä ihan tyhjän päällä. Ja nyt haluankin kysyä teiltä, miten varmistetaan, että etuudet ja palvelujärjestelmä toimivat yhdessä niin, että tukea tarvitsevat ihmiset eivät jää yksin etuuden varaan ilman mitään tukea? Kiitos Satu-Mari kysymyksestä. Se on hienolla tavalla, vaikka me tiedät tarkkaan, mitä sä kysyt, niin hienolla tavalla yhdistit siis tämän että molempia tarvitaan yleensäkin. Että sekä sitä sosiaaliturvaa, mutta myöskin niitä palveluja. Jos omasta uupuu, niin huonosti menee. Mitä te haluatte vastata, Satu-Mari? Kuka haluaa aloittaa? Käsitys. Joo, ole hyvä. No, kiitos ja kiitos kysymyksestä ja kiitos taas erittäin vaikean tällaisen yksittäisen ihmisen niin kuin, tavallaan kohtalosta, mikä on niin kuin, tavallaan vaikea sitten niin kuin, tällaisissa isoissa kokonaisuuksissa, että täällä puhuttiin niistä väliinputoajia ja sitten näitä pyritään välttämään, mutta näitä väliinputoajia vaan meillä niin kuin, on. Mutta kyllä mä tässä niin kuin, edelleen tuun siihen meidän tavallaan, mistä just äsken puhuin, että meidän pitäisi löytää toimintamallit siihen, että meillä on ihmisiä, ei ole tavallaan siellä työkykyisenä, kuntoisena, pitäisi olla sosiaaliohjausta, pitäisi olla terveydellistä ohjausta. Meillä pitää olla joku malli tai tiimi hyvinvointialueiden, sosiaalitoimen ja työllisyyspalveluiden kesken, että me löydetään heille se oikea paikka, osoite, mikä on niinku se, että missä hän pystyy toimimaan, olemaan, mistä hän saa sen avun, henkilökohtaisen avun vielä, että se ei jää teidän niinku, huoleksi tai ihan teidän varan, tai sitten, että jos on teidän varas, niin sitten, että teillä on se tuki tai apu tai olette omaishoitajana tai jollain muulla tavalla se on sitten hoidettu. Ja näitä me pyritään kyllä ratkomaan koko ajan, mutta ne on vaikeita. Yksilöasiat on vaikeita. Kuinka moni käsi ylös, kuinka moni teistä on hyvinvointialueen päättäjä? Noniin, eli te puhutte myöskin niin kuin kahdella hatulla, joka on ihan oikeasti hyvä tietää. Kukas haluaa myöskin? Kuka ottaa seuraamaan? Ole hyvä. Joo, kiitos. Siis tämä oli erinomainen kysymys ja esimerkki. Ja tästä oikeastaan 2 pointtia.
vähän mitä Mirakin tuossa sanoi, että yksi ongelma näissä, kun ollaan puhuttu tätä, että nämä kohdistuu samoihin ihmisiin, niin meillä voi tulla hyvin hankalia väliinputoajia. Ja se, mitä on korostettukin itse asiassa jo viime syksynä tuolla salissa, että vaikutusarviot on tärkeitä, mutta vaikutusten seuranta on myös hirveän tärkeää. Että kyllä meidän pitää kaikkien ymmärtää se, että jos me tehdään haastavia, hankalia, jopa jossakin määrin kivuliaita päätöksiä, niin kyllä meidän pitää pystyä seuraamaan vaikutuksia ja sitten reagoimaan niihin tarvittaessa. Se on erittäin tärkeää. Oletko valmis lupaamaan, että jos nyt pitkän tähtäimen seuranta, kukahan sitä muuten oikeasti mahtaa tehdä, tekeekö sitä ministeriö tai THL, niin oletko valmis lupaamaan, että niitä sitten puretaan myös? No, yksi hyvä esimerkki on esimerkiksi paljon puhutut Kela-korvaukset, joka ei liity tähän asiaan millään tavalla, mutta nythän tehdään ihan valtava muutos suunniteltuun juuri sen takia, kun huomattiin, että edellinen malli ei toiminut optimaalisesti. Tässä täysin sama asia. En mä pysty päättämään, mutta mä oon ainakin ehdottomasti sen kannalta, että seurataan. Jos vaikutukset huonoja, niin me tehdään korjaavia liikkeitä. Se on ihan normaali elämä. Mutta sitten nopea maininta vaan tästä itse kysymyksestä, joka oli kanssa erinomainen, niin esimerkiksi työvoimapalveluissa, nyt kun siirrytään kuntakohtaiseen järjestelmään, niin se liittyy tähän nimenomaan, että todennäköisesti me saadaan sillä se kohtaanto paremmaksi. Se on yksi tämmöinen toimenpide, joka vie just tähän suuntaan, mihin tämä kysymys meni. Kiitos kysymyksestä. Nyt mä en vaan voi olla, ehkä mut heitetään kohta mut ulos täältä, mutta mä en voi olla kommentoimatta Kela-korvauksia. Mä en ole muista toimittaja-aikana nähnyt niin suurta konsensusta, että ne haukuttiin ihan pataluhaksi, siis alkaen Lääkäriliitosta päätyen vaikka mihin. Niin kun, en tiedä, onko se hyvä esimerkki, mutta todellakin esimerkki siitä arvostus, että sitä sitten muutettiin. En muista nähneeni äkkipäätä, että asiantuntijatahot vuoron jälkeen sanoo, että tässä ei ole niin mitään järkeä, suurin piirtein näin, niin siitä arvostus, että korjasitte. Toivotaan, että se näkyy näissäkin. Sitten oppositio, Pella. Joo, mä haluan kerran sanoa tällaisen hyvän asian, mikä on tulossa eteenpäin. Olin sosiaaliturvakomiteassa niin viime kaudella, että tällä kaudella ollaan siellä Lauran kanssa tällä hetkellä. Niin siellä sosiaaliturvakomitea, eli parlamentaarisesti kaikki puolueet edustaa siellä, niin esitti viime kaudella yhden hakemuksen mallia, jota tämä hallitus on viemässä, ja siitä haluan hallitusta kiittää. Kela on sitä edistämässä ja uudistamassa, ja tämä yhden hakemuksen malli lähtisi juuri siitä ajatuksesta, että se hakija, joka sitä etuutta hakee, ei tarvitsisi itse tietää, että mihinkä etuuteen on oikeutettu, vaan se järjestelmä tulisi ehdottamaan erilaisilla tavoilla ja ohjeistamaan sitä kohti niitä tukimalleja tai tukia, mihin sillä ihmisellä olisi oikeus. No sitten otetaan tämä niin etuuksien ja palveluiden yhdistäminen. Tämä on oikeasti tosi iso haaste. Tämä on sellainen, mihinkä mulla ei ole yksinkertaista vastausta. Me käsitellään sitä nyt tälläkin hetkellä Lauran kanssa sosiaaliturvakomiteassa, ja me ollaan pohdittu siellä tosi paljon, että miten me voitaisiin parantaa niiden etuuksien ja palveluiden. Se huoli mulla liittyy siihen, että se, mistä mun huoli on, että sinne esitetään lisää velvoitteita. Eli tavallaan tulevaisuudessa etuuksiin lisättäisiin, että saa jonkun etuuden, niin lisätään uusia velvoitteita, ja ne velvoitteet olisi palvelu. No miksi mä en itse kannata sitä? No mun kokemus on, mitä mä puhun ihmisten kanssa, on se, että ihmisillä nytkään ei ole riittävästi pääsyä niihin palveluihin, minkä he hakeutuvat. Eli tavallaan jos vaikka miettii mielenterveyspäihdepalveluihin, niin kyllähän moni ihminen nytkin sinne hakeutuu, mutta hyvinvointialueet ei pysty toteuttamaan sitä palvelutarvetta, mihin heille kohdistuu. Mutta onko jotain muita tapoja saada sitä linkkiä niihin palveluihin paremmin, niin se on kyllä. Ja totta kai tietojärjestelmät on myös yksi, missä pystyy paremmin, jotta sitten esimerkiksi niin työttömyyskäsittelijä ja sitten Kelan tyypit ja kaikki näkisi paremmin niitä tietoja tulevaisuudessa. Mutta tosi tärkeä kysymys. Mutta jos joku pitää sanoa, että kerrankin joku positiivinen asia, mikä menee eteenpäin, no se yhden, niin pitää nyt välillä solidaarinen. Mitä sä haluat vastata, Sanna-Mari? Joo, tämä on tosi vaikea kysymys. Mä just mietin tuossa, että kun ei ole, vähän niin kuin Bella sanoi, että ei ole ratkaisua. Siis tämä sosiaaliturvauudistus, mitä nyt ollaan pitkään jo mietitty viime kaudellakin parlamentaarisesti, niin nämä meidän niin kuin, tämä tukiviidakko, mikä meillä on, niin on tosi haasteellinen. Kun yhtä osaa siirtää, niin se vaikuttaa ja liikuttaa automaattisesti toista osaa. Et kaikki on varmaan, mä luulen, että kaikki puolueet on sitä mieltä, että sitä pitäisi tehdä selkeämpi.
helpompi, varsinkin hakijan osalta, mutta oikein sellaista ratkaisua, joka tyydyttäisi kaikkia, niin ei ole löytynyt. Ja se on tosi vaikea kysymys. Mulle ei ole antaa siihen ratkaisua tässä vaiheessa, mutta työtä sen eteen pitää jatkaa edelleenkin. Et se on vaikea selkoinen. Se on jopa meille poliitikoille, kun mäkin olen istunut 5 vuotta sosiaali- ja terveysvaliokunnassa, ollaan pyöritelty, niin edelleenkin niin se ei ole mikään yksinkertainen kokonaisuus. Haluatko vielä joku kommentoida tätä? Ole hyvä. Joo, kiitos hyvästä kysymyksestä. Tunnistan tämän tilanteen ja monenlaisissa eri elämäntilanteissa kuulee sitä, että ihmiset ei löyä sinne oikean palvelun piiriin. Ja siinä meillä on parantamisen varaa ja mulla on vielä se 3. hattu toistaiseksi kuntapolitiikasta ja aika paljon nyt on mahdollisuuksia siinä, kun työllisyyspalvelut siirtyy kuntiin ja siitä meidän pitäisi pitää huolta. Hyvinvointialue on sitten se toinen ja valtio ja Kela se 3, jotka vastaa tästä, että saataisiin sovitettua paremmin yhteen palvelujärjestelmä ja etuudet. Mutta sitten malta olla sanomatta myös järjestöjen roolista jotain, kun itse on ollut koko aikuisikäni sote-järjestökentällä ja asunnottomuustyötä tehnyt. Että järjestöillähän on ihan valtavan iso rooli tällä hetkellä sen niin kuin meidän palvelujärjestelmän aukkojen paikkaamisessa. Ja ne pystyy ottaa koppia sellaisista ihmisistä, jotka on tippunut sieltä palvelujärjestelmästä ja ohjaamaan ja tukemaan ja saattamaan sinne palveluihin. Ja mä oon ihan valtavan huolissani niistä rahoitusleikkauksista, jotka nyt tulee järjestöille. Ja mä pelkään, että ne näkyy erityisesti sit tuolla vähän niin kuin pienemmillä paikkakunnilla ja syrjäisemmillä alueilla, jossa on paljon vähemmän niitä palveluita ylipäätään tarjolla. Ja jos se viimeinen järjestökin sieltä sitten lopettaa, niin en tiedä, mitä sitten tapahtuu. Ja vielä Markku, sulle viimeinen Satu-Martti. Joo, kiitoksia Satu-Martille. Oli koskettava puheenvuoro. Minusta tämä liittyy osittain semmoiseen ongelmaan, mitä luulen, että varmaan kaikilla hyvinvointialueilla painitaan ja pohditaan ainakin tuolla omalla alueella, että miten me tavoitettiin ja pystytään hoitamaan ja tarjoamaan palveluja tämmöisille ihmisille, jotka tarvitsevat paljon niitä palveluja ja ovat sitten myöskin yhteiskunnan tuen varassa. Ja Laura nosti tuon asian, mistä itsekin ajattelin puhua, että mä ajattelen näihin järjestöleikkauksiin liittyen, että mä luulen vähän, että me ei ehkä suurin osa tajuta, että mitä ne tulee tuolla kentällä tarkoittamaan. Mitä ne tarkoittaa oikeasti hyvinvointialueelle ja miten paljon sitä joudutaan tavallaan hyvinvointialueiden, joilla ei ole ennestäänkään rahaa, niin sitten paikkaamaan näitä. Ja esimerkiksi tuolla omalla kotipaikkunnalla on järjestöpuolella esimerkiksi mielenterveyskuntoutajat, päihdekuntoutijat. Miten kaikki tämmöinen jatkossa toimii, niin se on iso kysymysmerkki. Niin, Mira. Joo, kiitos. Järjestökenttä on vähän tässä samassa haasteessa, kun on kaikki muutkin tuntuu olevan. Että se on käytävä kans läpi. Siinä on myös käynyt vuosien aikana samalla tavalla, että siellä järjestökentällä on hyvää toimintaa paljon, mutta siinä on, jos pahoittelut, mulla on hirveän yskä ja nuha ollut tässä, niin että siellä on myös tullut rönsyjä, päällekkäisyyttä, ehkä semmoista me ei oikein tiedetä, että mitä kaikki järjestöt siellä tekee, onko se vaikuttavaa työtä vai vähemmän vaikuttavaa, siis en yhtään aliarvoja yhdenkään järjestön tekemään työtä. Mutta se, että samalla kun tarkastellaan näitä valtion taloutta, niin tarkastellaan myös järjestökenttää sitten siltä puolen ja pyritään kohdentamaan sitten rahoitusta. Mä oon kuullut myös paljon, kierrän ja olen järjestöjen kanssa tekemisissä ja kuullut heidän huoliaan tästä asiasta. Ja kyllä mulla on jäänyt ihan hyvä kuva tavallaan siitä, että myös siellä nyt ajatellaan monessa järjestössä uudella tavalla ja kohdennetaan pääjärjestöihin ja pääjärjestöt katsoo, mitä ehkä tehdään sitten alemmalle tasolla, niin kyllä tämä on myös semmoinen, mikä kuuluu tähän, että katsotaan läpi ja siellä on vaikuttavaa työtä. Mä olen ihan samaa mieltä siitä, että se on meillä kuntien ja hyvinvointialueiden välillä varsinkin äärettömän tärkeä. Ville, mä annan sulle puheenvuoron, mutta halusit sanoa tästä järjestöpuolesta vielä, mutta mennään myöskin sillä lailla eteenpäin, että tuossa niissä vaikutusarvioissa nousi muun muassa esiin tämä lapsiperheköyhyyden periytyminen. Itse muistan 90-luvun lavasta, silloin alkoi tutkijat ensi kertaa puhua siitä, että meillä ei silloin ollut sitä, että köyhyys periytyy. Se nyt nousee tässä taas uudestaan esiin ja mitä te aiotte tehdä sitä, että kun tästä ainakin nyt näyttää siltä, että jos ajattelee tätä kyselyä tai ajattelee näitä vaikutusarvioita, vaikka niissä on puutteita, että siitä seuraa
ei-toivottuja muutoksia, niin sä kyllä lupasit hienosti, että jos tulee huonot seuraukset, niin sitten aletaan vörkkimään jotain, mutta vastaa silti siitä. Siitä meille maksetaan. Mä tähän järjestökenttäasiaan vielä. Mä oon itse työskennellyt 20 vuotta kirurgina ja hyvinkin raskasta työtä tehnyt siellä ja nähnyt tuon terveydenhuollon maailman. Ja me tiedetään nykyään täysin tieteeseen perustuen, että terveydenhuoltojärjestelmissä on semmoinen 15-30% vähähyötystä tai niin sanottua hukkaamista ja meille mitään hyötyä. Tällä hetkellä hyvinvointialueet tekee erinomaista työtä purkakseen sitä pois ja sitä yritetään kovasti. Mä en näe mitään syytä, miksi järjestökentässä ei voisi olla vastaavanlaista tilannetta. Kun katsoo urheilujärjestöjä, joita esimerkiksi tällä hetkellä leikataan paljon, niin siellä tehdään todella valtavasti töitä. Yritetään miettiä, että miten saadaan järkevöitettyä toimintaa ja muuta. Mä toivon, että myös sote-järjestöt tekee sen riippumatta siitä, kuinka arvokasta työtä he tekee. He tekevät todella korvaamattomia monille hyvinvointialueille. Todella että siinä todella myös mietitään, että kyllä sillä voi olla tehostamisen tarvetta. Mitä tulee tähän lapsiperheköyhyysasiaan? Osittain tietenkin toivon, että nämä dynaamiset vaikutukset, mistä mä puhuin, että ne tulee hoitamaan sen asian. Niitä on usein monet hallitukset ainakin paljon toivoneet. Joo, ja nimenomaan, mutta se on tietenkin meidän ajatus, että lapsiperheköyhyyttä parannetaan sillä, että työllisyys nousee. Mutta siinä on nimenomaan se seuranta. Jos näin ei tapahdu, meidän pitäisi reagoida. Ja mun pitää omaa piikkiin ottaa se, että mä oon perinteisesti joskus nuorempana mä ajattelen, että se liittyy asenteisiin ja muihin. Se ei liity asenteisiin, vaan se on aidosti periytyvä ongelma. Ja se on semmoinen, mihin meidän pitää kiinnittää huomiota. Meidän todella pitää pyrkiä siihen, että me pystytään välttämään tai köyhyyden periytymistä. Se on semmoinen asia, joka on epäkohta missä tahansa yhteiskunnassa. Kim, sä viittasit, sanopa tästä lapsiperheköyhyyden periytymisestä. Täällä on muuten järjestöjohtajia, että nekin voisi sanoa varmaan monta asiaa tästä, mutta pysytään nyt tässä. Joo, yleensä näistä järjestörahoituksista, kun täällä viitataan, mä aloitan siitä, mä menen sitten tähän lapsiperheköyhyyteen ihan lyhyesti, viitataan siihen, että on päällekkäisyyksiä ja vähän siihen, että ei ole vaikuttavuutta, mutta kyllä sosiaali- ja terveysalan järjestöille, niin heidän rahoitus perustuu hyvin pitkälti siihen vaikuttavuuteen ja nyt sitä mitataan, ettei se nyt ihan niin mustavalkoista ole. Tosi meidän järjestökenttä on laaja. Lapsiperheköyhyyden osalta, niin nythän on tullut ensimmäistä kertaa esille, että nämä sosiaaliturvan ja leikkaukset ja myös muut heikennykset, muun muassa työttömyysturvaan, niin ovat nyt johtamassa siihen 90-luvun laman aikaisiin seuraamuksiin, mikä on todella huolestuttavaa. Me ollaan pitkään puhuttu siitä, että 90-luvun laman aikaisia virheitä ei saa tehdä, ja nyt niitä ollaan tekemässä. Ja me tiedetään, että 90-luvun laman aikaisia seuraamuksia me vielä edelleenkin tänä päivänä niin kun joudutaan korjaamaan, koska niin kuin nostitte esille, niin ne on kuitenkin ylisukupolvisia, ja ne menee 50 vuotta parhaimmassa tapauksessa ennen kuin niitä pystytään korjaamaan. Ja nyt jos tulee samanlaiset seuraamukset, niin se tavallaan vielä niin kuin eksponentiaalisesti pahentaa sitä tilannetta. Mä kysyn nyt teiltä viimeisen kysymyksen, koska meillä on ihan 3 minuuttia aikaa. Ja niin kuin sanottu, että tässä on nyt keskusteltu siitä, että jos se mitä sitten tapahtuu, jos ne on huonoja, niin mitä sitten tehdään. Mutta ihan tähän liittyen vielä yksi konkreettinen kysymys. Voisiko olla niin, että esimerkiksi suojaosa palautetaan, jos työnteko vähentyy, koska, niin kuin sanottu, niin kuin sä Ville viittasit, että tässä niin kuin sitä toivotaan, ja se tuli myöskin näissä vaikutusarvioissa, että ihmisten tilanne voi parantua, jos he saavat työtä, mutta jos tämän esimerkiksi se, että se suojaosa poistettiin, niin jos käykin toisinpäin, mitä sanot? Sovitaan näin. Jos vielä vähän harkitaan tätä asiaa pidemmälle. Joo, siis vakava asia on ja tässä on taas sarjassa kyllä semmoinen sano lyhkäisesti ihan, toimenpide, että ei varmasti ollut niitä hallituksen niinku himotuimpia, halutuimpia tekoja, mutta se, että kyllä mulla on jäänyt semmoinen kuva, että kyllä me seurataan ja katsotaan nämä vaikutukset ja tullaan vaikka niihin Kela-korvauksiin, niin kyllä toimenpiteitäkin voidaan tehdä, jos ne suunta rupeaa näyttää jotain muuta. Mutta toivotaan, että saadaan työllisyyskasvua ja sillä näitä asioita oikaistaan. Otetaan ihan lyhkäisesti tässä, että kyllä tai ei, että mennään siitä järjestyksessä. Laura, jos sulla olisi valtaa, niin palautettaisiko suojaus? Joo, kyllä. Siis, jos
kiistatta osoitetaan, että suojaosan poistaminen aiheuttaa yhteiskunnassa haittaa, niin totta kai se on ihan, mun mielestä tämä on ihan yksinkertainen asia, mutta mä uskon suojaosan poistamiseen, kyllä mä uskon siihen logiikkaan, mikä saa taustalla, mutta silloin jos me huomataan, että me ollaan tehty virhe, niin totta kai se korjataan. Se on ihan päivässä. Mulla on joku sellainen Tämä on minun henkilökohtainen, mä en lupaa kokoomuksen nimissä, että me tehdään jotain, mutta mun mielipide on se, että itse havaitut virheet pitää pyrkiä itse korjaamaan. Erinomainen periaate. Musta tuntuu, että politiikassa on yleensä aika vaikeaa, että semmoinen näppituntumalla vuosien saatossa. No joo, kyllä poistetaanko vai ei? Keskustalla selkeä linja, että se oli huono päätös. Ja sanon ihan nopeasti tähän lapsiperheköyhyyteen, että opettajana koulussa pitkään toiminut, niin ei se välttämättä auta, vaikka se työllisyys kasvaa, vaan kyllä se on periytyvää ja kyllä meidän pitää muitakin keinoja siihen keksiä. Joo, sittenkin. Kyllä. Palautetaan. Kyllä. Ja palautetaan. Ehkä me ollaan paljon yllättyneitä, kun oppositio puhuu, mutta näin se on. Mutta mä haluan sanoa, että mä jotenkin toivoisin, että työelämässä arvostetaan kaikkia työtunteja. Ei pelkästään kokopäivätyötä, vaan jos joku pystyy tekemään edes yhden työn, niin sitä arvostettaisiin. Ja tämä olisi se suojaosien poiston taustalla oleva. Ja ihan ihka viimeiseksi, mä ensiksi kiitän teitä tosi paljon. Kiitos oikeasti. Oli kiinnostavaa keskustelua. Ja nyt me annetaan viimeiset puheenvuorot Tanjalle. Siitä, ole hyvä. Eli he ovat... Hän alkaa. Hän saa olla. Hyvä. Anteeksi. Vähän mulla oli toisen järjestys, mutta ei se haittaa, sä saat aloittaa. Eli Mariana ja Tanja on kuunnellut nyt tätä meidän keskustelua ja he kommentoivat. Olepa hyvä. Joo. Ota tuo mikrofoni. Mulla on 4 sivua muistinpanoa, mä yritän tiivistää. Joo, ensinnäkin kiitos teille kaikille myös siitä, että kerroitte omista kokemuksistaan. Musta se tuntui ihan reilulta, koska mekin kerrottiin. Sitten mä haluaisin kommentoida lyhyesti paria puheenvuoroa suoraan. Ensimmäinen koskee sitä, että välinputoajat olisi jotenkin hankalia. No, välinputoajat ei ole hankalia ja mä toivon, että niin ei myöskään sanota, koska siis järjestelmä on hankala, ei välinputoajat. Sitten toinen pointti liittyy siihen, että tukia leikataan köyhiltä sen takia, että köyhät saa tukia. No siis tämähän, ja rikkaat ei, tämähän ei myöskään siis pidä paikkaansa, koska tosi monet tuet on ansiosidonnaisia, milloin itse asiassa rikkaat saa myös yhteiskunnan tukea. Ja sen väittäminen, että niin ei ole, niin ei pidä paikkaansa. Sitten tässä oli iso keskustelu näistä vaikutusmekanismeista ja uskon tieteeseen ja rakastan kaikkia raportteja, tutkimuksia ja näin, mutta se ei vaadi mun mielestä välttämättä ihan hirveästi, että ymmärtää sen, että jos leikkaukset kohdistuu samoihin ihmisiin, niin heitä sattuu ja ongelmia tulee ja se on pahimmillaan jopa uhka yhteiskunnan rauhalle. Eli totta kai vaikutuksia tulee, se on ihan selvää ja ne on negatiivisia kipeitä. Sitten ehkä mä haluaisin palata siihen, mistä tämä koko keskustelu lähti, eli toivoon. Ja te kaikki oikeastaan, tai ainakin suurin osa nostitte sen ja sanoitte, että oho, valot sammui. Pitäisikö ne ehkä saada päälle? En tiedä. Muuten vähän Halloween-meininki. Joo. Mutta joo, niin siitä toivosta. Niin te sanoitte, että teillä kaikilla niin kun on sitä. Ja se on tietenkin tosi hieno juttu, enkä mä siis kiistä sitä, että toivoa kyllä tarvitaan. Mutta mä väitän, että se toivo ei kyllä synny itsestään. Ja mä haluaisin ehkä teidän pohtivan, että miten selvii ne ihmiset, joilla sitä toivoa ei ole. Ja miten ne jaksaa hakea apua tai niitä tukia, jotka niille kuuluu, jos niille ei ole sitä toivoa. Et se on kiva, että teille sitä on. Mutta se ei tavallaan siirry sanoilla vaan suoraan toivoksi meille, joilla se on vähintäänkin heikentänyt se toivo. Et ehkä tämä on semmoinen. Ja sitten ehkä lopuksi mä myös toivon, että meitä ei säälitä eikä neuvota, vaan me halutaan oikeudenmukaisempaa politiikkaa. Kiitos paljon. Mariannelle ja sitten Tanja. No mä sanon, että köyhyys kyllä periytyy tavallaan. Ongelmat periytyy. Koska on perseelle mennyt lapsuus, niin sitten periytyy muualle. Joidenkin pitää tehdä niitä muutoksia, tavalla niin sanotusti uhrata itsensä, että seuraava sukupolvi paranee. Sen mä oon tehnyt. Et työttömyydessä nyt tämä suojaosan poisto. Kerrankin mä olisin saanut jotain rehellistä tiedottoraa. En voi ottaa vastaan. Kiitos teidän. Niin. Ja muutenkin. Se on hienoa, että te toivotte kaikkia hyvää. Mutta mistä me saadaan ne palvelut? Ja kaikki järjestöt nimenomaan. Meillä on Mikkelissä todella hienoja järjestöjä,
joilta oikeasti tullaan leikkaamaan rahaa. Ja ne on kolmas sektori, johon te laitatte sitä toivoa. Millä on järjestöllä toivoa, jos ei niillä rahoittaa sitä teidän toivomaa tekemistä? Sitä mä tässä vaan ihmettelen. Että työttömien olot vaan kurjistuu. Tiedän tapauksia, jotka joutuu tämän, että kun lähti lapsikorotukset tällaista, äiti joutuu laittamaan isän luo lapsen asumaan sen takia, että ei pysty pitämään samassa taloudessa. Ja lapset kärsii. Lapset maksaa tällä hetkellä kaikista kalleimman hinnan. Ja se on aikanaan todettu, että alkoholismi, narkomania ja kaikki muut lieveilmiöt kasvaa. Viikko sitten mä menin kotia. Mä oon työttömyyden kokemusasiantuntijaksi, kouluttaudun. Takaisin kaveri meni Ouluun päin. Etelään tulevan junan alle meni joku, joka ratkaisi elämänsä. Sillä te pääsette niitä eroon. Että meitä ei ole, jotka vaaditaan teiltä niitä tukia. Sillä te ehdottomasti pääsette meistä eroon. Onko teillä varaa menettää ihmisiä? Onko se, että Suomi on itsemurhatilastojen korkeus? No onko teillä siihen varaa? Koska tulevaisuudessa me maksetaan kallis hinta lastensuojelussa, mielenterveydessä, alkoholismissa, kaikesta säästöstä. Ei ole siihen varaa, mutta nyt on varaa säästää. Kiitos. Ja vielä toinen uudestaan lämmin kiitos teille. Tämä keskustelu ihan varmasti jatkuu. Ja pidetään toivoa yllä, koska siis, niin kuin mä sanoin alussa, että mä ajattelen, että se on kuitenkin se, millä me pärjätään. Se on juuri näin ja meidän on pakko vaan tehdä töitä. Mä tosiaan sanon, että hallitus tekee kaikkeensa, että meillä on parempi huominen ja tulevaisuus ja meillä rahat riittää myös sitten jatkossa. Suuret kiitokset. Ja sitten me siirrytään seuraavaan osioon. Olkaa hyvä, kokemusasiantuntijat, tulkaa paikalle ja mä luovutan tämän testin niin Heli Markkulalle Ihmisoikeusliitosta. Ole hyvä. No niin, vähän pientä järjestäytymistä tässä. Mä oon tosissaan Heli Markkula Ihmisoikeusliitosta ja päästetään vielä kohta ääneen meidän kaikki kokemusasiantuntijat ja vaikuttajat. Joo, ehkä ihan lyhyesti voisin tässä kommentoida ja kiitos Marianna ja Tanja, te kerroitte jo tässä kommentteja tähän äskeiseen paneeliin, mutta ehkä vielä semmoinen ihan lyhyt sana Ihmisoikeusliiton näkökulmasta ja ihmisoikeuksien näkökulmasta. Kuuntelin tässä tätä päivää tähän asti ja todella hyviä pointteja ylipäätänsä, mutta ehkä tämä kokonaiskuva ihan lyhyesti ihmisoikeuksien näkökulmasta, kun puhutaan, ja oli hyvin täällä yhteisvaikutusten arviointi täällä esillä, ja juurikin tämä, että leikkausten yhteisvaikutukset eivät ole ongelmattomia, niin mä sanoisin sen ehkä vähän selvemmällä suomen kielellä, että nämä todellakin on nämä sosiaaliturvaan kohdistuvat leikkaukset, niin ne on ihmisoikeuksien vastaisia. Ja juurikin, että ihmisoikeusvelvoitteet asettaa semmoisia reunaehtoja niin kuin, myös näille valtiontalouden sopeuttamistoimenpiteille ja nimenomaan ennestään heikossa asemassa olevien ihmisten tilanteesta ei saa leikata ja te olette tuonut sitä jo tosi hyvin tässä esiin. Kiitos siitä. Joo, mutta ihana nähdä teidät tässä kaikki ja kiitos Marianna, Tanja, te kerroitte jo teidän kommentteja. Ja kiitos Tiinalle äsken tosi hyvin vedetystä paneelista. Siitä varmasti tässäkin voidaan nyt vielä kommentoida, että mitä siitä tulee teillekin mieleen. Mutta ihan haluttaisiin kuulla vielä teidän ajatuksia ja kokemuksia ja mietteitä ylipäätänsä tästä päivästä tai tästä teemasta. Ehkä voisin ekana aloittaa Satu-Maria susta. Sä kysyit ton kysymyksen äsken tuossa paneelissa. Niin miten, ja sun kysymys koski nimenomaan tätä etuuksien ja palveluiden niin kuin yhteensovittamista, niin saitko vastauksen tai tuliko sulla jotain ajatuksia tähän liittyen? No kyllähän sieltä tuli vähän vastauksia, ei niin paljon mitä oletin ja ehkä vähän sellaista jo mitä mä tiedän, eli työllisyyspalvelut siirtyy kunnalle. Ja nämä tällaiset on totta kai ottanut selvää kaikista tällaisista.
ei ehkä nyt tullut kuitenkaan semmoista niin kuin punaista lankaa, mitä mä olisin ehkä kaivannut. Järjestöt tuli esiin. Olen järjestöissäkin ollut mukana, mä olen järjestöihminen. Olen niihin ottanut yhteyttä, siellä on nämä leikkaukset. Niin kuin, kyllä siitä jäi niin kuin pois se punainen lanka. Joo, kiitos. Haluatteko te muut kommentoida ylipäänsä tätä teemaa, etuuksien ja palveluiden yhteensovittaminen? Joo, ole hyvä, Pasi. Kiitos. Sen verran ei ehkä ihan suoraan tuohon, mutta yleisesti ottaen tämä kannustavuus, niin minua kovasti mietityttää tuossa, kun puhutaan suojaosan poistamisesta, se oli nostettu 500 korona-aikaan, se oli 300 €. Karkeasti sanottuna 10 tuntia, jos tekee töitä, niin se on 30-50 tuntia kuukaudessa. Jää kuitenkin jotain itselle. Niin mä oon ajatellut, että tällaiset yrittäjähenkiset puolueet niin ajattelisi tämmöisen niin yritteliäisyyden kautta, että työnteon pitäisi olla aina kannattavaa ja sitten jäisi niin jotain itsellekin. Niin nyt näyttää siltä, että tämä on paremminkin toinen laita, joka sanoo, että meillä voisi olla tämmöinen, että sä saisit edes jonkun siivun aina itsellesi. Ja tähän ei oikeastaan tietysti asiakokonaisuus tänään oli aika laaja ja muuta, mutta jollain aikataululla, niin tämä on nimenomaan se, mihin mä niin kuin haluaisin itse vastauksen. Jos mietitään tätä niin kuin oikein isossa kuvassa, menee nyt politiikkaan, niin toiset haluaisi pitää hyvinvointiyhteiskuntaa, eikä niinkään ole huolissaan valtionvelasta. Toiset haluaa ehkä mieluumminkin leikata, mikä vähän mietityttää, että miksi se on nimenomaan suhteessa kaikista heikommassa asemassa olevilta pitää niin kuin leikata prosentuaalisesti eniten. Koska 500 € pienituloiselta on aivan eri asia kuin se, että otetaan 500 semmoiselta toimijalta, jolla se on ihan niin kuin leivän murusia. Niin Kiitos, Pasi. Tästä tuli niin monta juttua, että mä haluaisin mennä yhden askeleen taaksepäin, koska mä halusin kysyä Satu-Marjalta vielä tarkennusta tähän. Sä oot kertonut, kun sulla on ollut henkilökohtainen avustaja. Haluaisitko sä kertoa kaikille lähinnä liittyen tähän, millä Pasi niin kuin aloitti se suojaosien poisto, että mikä sulla on tällä hetkinen tilanne? Joo, no tällä hetkellä mulla on henkilökohtainen avustaja, mutta hän tietenkin saa kesäloman. Tai voi olla, että sairastuu, mitä tietenkään ei toivota, mutta että siinä vaiheessa, kun ja jos mä tarvin uuden henkilökohtaisen avustajan, mulla on 50 tuntia, mitä mä pystyn antamaan töitä. Mä oon työnantajamallilla, eli tämähän on osatyökyky, tai siis ei ole koko työ. Niin eihän siihen voi lähteä ihmiset, kun ne tienaa muutaman satasen. Silloin kun oli nämä suojaosat vielä olemassa, niin silloin näitä pystyttiin tekemään. Ja opiskelijatkin kyllä varmaan mieluummin teki jopa silloin näitä. Sen takia mä oon niin kuin nostanut sitä esille hyvin paljon. Mä oon Invalidiliittoonkin vienyt tätä asiaa ja moneen paikkaan, koska sitä mun mielestä puhutaan liian vähän. Sitä ei ehkä niin kuin ymmärretä, mitä kaikkea se tarkoittaa. Joo, kiitos. Tosi hyvä konkreettinen. Itse asiassa mä annan eka nyt Eisenille puheenvuoro ja sitten Pasi voit jatkaa. Joo, no mulla tuli tästä mieleen, että jo ennen kuin suojaosa poistui, niin kun esimerkiksi tienasin 50 €, niin siitä rangaistiin jo silloin. Se tarkoitti sitä, että Kela pisti kaikki tuet poikki, koska he selvitti 3 kuukautta. Työllistääkö tämä 50 € minua täyspäiväisesti myös jatkossa? Ja jotenkin se, että nämä suojaosakin on poistettu, niin se ei saa ihmisiä töihin. Päinvastoin ihmiset korkeintaan tekee sitten nyt töitä esimerkiksi pimeästi. Niin mun mielestä tällainen, mitä väliinputoajastakin sanottiin, niin nämä leikkaukset ja nämä suojaosan poistamiset, ne ei todellakaan ainakaan auta väliinputoajien tilanteeseen mitenkään. Joo, tosi hyvä pointti ja ehkä just se Mariannan hieno laineri äsken, että ei ole väliinputoajia. Oikeastaan mäkin haluaisin ajatella niin juurikin oikeus sosiaaliturvaan, oikeus riittävään toimeentuloon, niin nimenomaan järjestelmääkin pitäisi miettiä siltä kannalta, että se on kaikille hyvä ja kohtelee nimenomaan juurikin niitä henkilöitä, jotka on jotenkin syrjinnän vaarassa tai heikossa asemassa, niin silloin se pitäisi toteutua myös heidän kohdalla, että se oli hyvä
Mariannan esiin tuoma asia. Mutta Pasi, jos ainakin sillä lyhyesti. Joo, liittyen tähän edelliseen kommenttiin, niin jos on täysin työtön, niin päivärahahakemus käsitellään yleensä aika nopeasti. Sitten jos siellä on työtunteja, niin tällä hetkellä eräässäkin kassassa taitaa olla jono 3-4 viikkoon, että se käsitellään. Omista kiireistä johtuen voi mennä 1-2, että kerkiää tekemään sen hakemuksen. Ja sitten käsittelyn jälkeen, niin mitä siinä sitten vaaditaan, meneekö se heti läpi vai näin. Eli lopputulos on se, että sanotaan, että mene töihin, hyvä idea. Toinen saa apua, toinen saa töitä. Työntekijän näkökulmalta se lopputulos voi olla siinä se, että kulut lisääntyy kun käy töissä ja rahantulo loppuu. Mulla itsellä henkilökohtaisesti viime vuonna kävi niin, että työnantaja ystävällisesti lopetti palkanmaksun. Meillä on palkkaturva, ne tuli sitten tänä vuonna joskus kesällä. Mutta se ei ihan hirveästi lämmitä sitä ihmistä, jolla ei välttämättä ole niitä puskureita, millä se tekee niitä hommia. Että tässä on tosi paljon korjattavaa. Ja tähän liittyy myös se, että periaatteessa voisi auttaa yleisesti ottaen vaikka vapaaehtoistyössä. Jos siitä tulee kuluja, niin niihin monesti saa kulukorvaukset. On esimerkkejä, joita en voi tässä mainita, että ne kulukorvaukset katsotaan henkilökohtaiseksi tuloksi. Niin silloin sä teet ilmaiseksi töitä ja maksat siitä, että sä teet jotain hommia. Niin eihän tässä ole järjen hiventäkään. Onko teillä muilla tähän kommentteja? No sanotaan, niin kuin mä sanoin, niin mä olen saattanut saada korvauksia ja muuten, että mä mielelläni kyllä teen vapaaehtoistöitä ja muuten, mutta olisi ihan kiva joskus tienata omaakin rahaa. Mutta ei voi ottaa vastaan, kun heti on Kelan tuet sitten selvitettävänä ja ei mulla ole varaa yksinään odottaa sitten montaa viikkoa, että koska mä saan sitten mistä rahaa. Siis sitten vuokranantaja saattaa ihmetellä, kun ei tule vuokraa ja muuten. Tietysti ruokaa ehkä löytyy pakastimesta tai sitten ei. Että se on niinku ihan järjetöntä, että 500kin suojaosuus, 300kin riittäisi mulle. Että siis voisi niinku vähän saada. Ja sitten se, mikä tulee siinä, se, että sä saat jotain tienattua itse, niin se hyvän olon tunne, ja se lisää sitä innokkuutta lähteä etsimään. Ja sulla tulee ihmisarvoinen olo, koska ei me tarvita muuta kuin ihmisarvo elämässä. Se vie pitkälle. Eka taisi olla E ja sitten Marianna, kiitos. Tässä kanssa useampi kansanedustaja vihjaili vähän siihen, että työ on ratkaisu kaikkeen. Työ sitten saa jalattomien jalat kasvamaan takaisin ja krooniset sairaat silmänräpäyksessä terveeksi. Että meillä on paljon ihmisiä, jotka ei pysty tekemään kokoaikatyötä. Itsekin olen tehnyt vuosikokoaikatöitä, vaikka mä en oikeastaan siihen kykenisi, koska on pakko maksaa jollain vuokraa ja laskut ja kaikki. Niin se jotenkin, miten pitää olla sellainen niin kuin täydellinen, terve huipputyöntekijä, niin jotenkin ei meistä kaikista saa sellaisia edes silloin, kun me halutaan tehdä töitä ja tehdään töitä, niin me tehdään meistä parhaamme, mitä me pystytään, ja mä toivon, että sitäkin arvostetaan, koska me ollaan myös omia asiantuntijoita, me voidaan olla hyvinkin päteviä siinä, mitä me tehdään, mutta silti nyt tuntuu, että ei kyllä, että onko se sitten helpompi päinvastoin tällaisessa tilanteessa olla sitten tekemättä mitään, koska kaikesta mitä tekee, niin rankaistaan. Marianna. Joo, no mä jatkan ehkä suoraan tästä, koska tästäkin heräsi ajatuksia. Tosiaan työ ei meitä pelasta, koska kaikki ei just pysty tekemään töitä, mutta vaikka pystyisikin tekemään töitä, niin se vaatii sen, että työtunteja, siis toisin sanoen myös palkkaa on tarpeeksi. On paljon työssäkäyviä köyhiä, että se ei sinänsä ole se ratkaisu. Mutta en mä tiedä, ehkä mä nyt haluaisin vielä palauttaa sen tavallaan niin kuin jotenkin siihen, just mitä tekee itsetunnolle se, jos sä yrität saada apua ja sä saat ei oota tai et saa tai mene sinne tai tee niin mitä se tekee sun itsetunnolle ja sun mielenterveydelle, että sua pommotellaan tolla tavalla, mikä on kuitenkin se tosi monen, näitä väliinputoja tosi paljon. Ja me tiedetään, että meillä on mielenterveyskriisi tällä hetkellä käynnissä ja se on kytköksissä toimeentuloon, niin näitä asioita ei voi tavallaan erottaa toisistaan, ja ehkä se
tulisi niin kuin muistaa. Ja myös ei pelkästään se, mitä se tekee niin kuin meille köyhille ja meidän niin kuin itsetunnolle, vaan mitä se tekee koko jotenkin tavallaan Suomelle. Et millainen valtio me sitten ollaan, jos ihmiset nääntyy nälkään ja joutuu kodittomiksi. Et mikä on kuitenkin se todellisuus tällä hetkellä, että leipäjonot kasvaa ja kodittomuus myös lisääntyy. Niin sitä vaan mietin. Joo, Pasi. No ihan lyhyesti. Mä oon osin samaa mieltä, että ei se työnteko ole todellakaan ratkaisu kaikkeen. Joillakin se voi nimenomaan olla juuri niin, että se on osatyökykyisellä esimerkiksi, niin se tuo elämään sisältöä ja merkityksellisyyden kokemusta ja muuta. Mutta nyt tässä on puhuttu lähinnä siitä, että meillä olisi joku suojaosa. Joissain valtiossa ymmärtääkseni on käänteinen tulovero käytössä. Ja mä oon sitä itse miettinyt ja mun mielestä siitäkin pitäisi käydä yhteiskunnallista keskustelua, että voisiko olla sellainen, että sen sijaan, että sulle ei jää joko mitään enempää käteen tai että pahimmassa tapauksessa kaikki tulot voi niin kuin pysähtyä siihen, kun selvitellään asioita, että mitä ihminen tekee, minkä takia ja miten se luokitellaan. Koska jos puhutaan niistä kaikkein pienimmistä tuloista, niin jos siinä olisi käänteinen tulovero, niin silloin sä saisit jonkun hyvin pienen siivun vielä itsellä valtiolta sen lisäksi. Ja sitten se, että mikä siinä on ideana, niin mä väitän, että semmoinen henkilö, joka on tosi pitkään ollut tosi heikossa taloudellisessa tilanteessa, niin saattaa olla erittäin tärkeitä terveydentilaan liittyviä hankintoja, mitä pitäisi tehdä, tai jotain muita tuotteita tai palveluita sen sijaan, että joku erittäin hyvässä asemassa oleva ihminen saattaa olla, että hän vaan tulot jää sinne tilille makaan. Eli maailmassa on rahaa tosi paljon, mutta se ei vaan niin kuin pyöri. Mun mielestä se on niin kuin yksi semmoinen iso ongelma, mutta se, että toimiiko se sitten taloudellisesti, niin siitä voisi ehkä tehdä laskelmia. Mutta mun mielestä se on tässä isossa kuvassa niin pieni asia, että mä olisin henkilökohtaisesti valmis vaikka kokeilemaan sen, että miten se vaikuttaa. Koska se tuli tässä kansanedustajillakin, että ollaan valmiita tekemään muutoksia. Ja täällä kokeillaan muutenkin erilaisia asioita. Tästäkin tämmöinen. Tanja, ole hyvä. Mä olen joskus kuullut, että toimeentulotuessa ei saisi ottaa lapsilisiä huomioon, mutta kyllähän joka ikinen euro, minkä tai toimeentulotuessa tulee sun tilille, niin joka ikinen otetaan. Rikkailla on varaa laittaa lapsillenne tulevaisuutta varten. Köyhät käyttää ne leivänostoon. Et ero kasvaa koko ajan. Ole hyvä. Tuossa edellisessä paneelissa sanottiin, että nämä heikommassa asemassa olevien ihmisiltä leikkaaminen ei ole helppoa ja ei ole kivaa. Munkin mielestä moni asia ei ole kivaa, mutta tällainen meidän niin sanottu pussin alle heittäminen, niin me ollaan ihmisiä. Me ei ole kahvimaito, mikä puuttuu aamulla sun kahvista, se ei ole kivaa. Toivoisin, että meistä puhutaan myös ja meihin kohdistuvista asioista puhutaan myös vakavasti ja muulla tavalla kuin se, että se on vaan tällainen, että me ollaan kahvimaitoon verrattavissa oleva asia. Joo, kiitos. Tohon ihan just hienosti sanoit just tätä aiemmin, että pitäisi niinku oikeasti elää eikä vaan niinku selvitä. Että toi on kyllä tosi hyvin kiteytetty ja just se, mitä just riittävä toimeentulo vaikuttajaryhmässäkin ollaan pidetty esillä, että se riittävä toimeentulo on just se ihmisarvoisen elämän perusedellytys. Mutta ole hyvä, Tanja. Äsken unohtui sanoa, että kaikki hyvätuloiset kansanedustajat voisivat kokeilla puoli vuotta meidän tuilla ilman mitään ylimääräisiä. Kokeilla, miten pärjää sillä ja elää sillä ja kuinka ne nauttii ja juhlii, niin kuin jotkut väittää. Kokeile puoli vuotta. Sitten ne voi miettiä, että mitä se oikeasti se toisenlainen elämä on. Joo. Haluatteko te vielä kommentoida jotain tämän päivän esimerkiksi selvityksestä? Mä mietin, että siinähän tietysti tämä kaikki, mitä te kerrotte, niin tuli myös niin kuin muidenkin sulla sanottuna. Ja siellä oli nimenomaan myös tämä, että mitä tämä niin kuin tekee ihmiselle, mistä olette jo puhunutkin tavallaan, että ei pysty unelmoimaan tai muuta. Mutta onko siitä tavallaan jotain mietteitä
Oliko Mariannalla käsi ylhäällä vai oliko se Tania? No mulla on ehkä pohdinta liittyen siihen, että mitä tämä kaikki tulee, miten tämä kaikki tulee vaikuttaa oikeasti pitkällä aikatähtäimellä. Et yksi esimerkki, mitä mä aina nostan, on velkaantuneet opiskelijat, jotka tällä hetkellä ottaa pakkovelkaa. Ja sitten osa sijoittaa ne ja tavallaan kerryttää omaa varallisuutta ja sitten osa ostaa niille leipää, niin tavallaan me nähdään siinä ihmisryhmässä se eriarvoistuminen, niin mitä tekee pitkällä aikatähtäimellä tällainen leikkauspolitiikka, että miltä tämä kaikki tulee näyttää. Me tiedetään, että kuitenkin eriarvoinen yhteiskunta, niin se ei ole hyvä yhteiskunta, mutta siihen suuntaan tämä on menossa, niin mua kyllä pelottaa aika paljon. Entistä vahvemmin mennään entisajan luokkayhteiskuntaan, ollaan jo sitä ja entistä vahvemmin mennään siihen päin. Että onko se kenelle sitten hyväksi, niin kyllähän me nähdään, että Suomen vankiloihin ei voi, siellä ei ole tilaa, mutta sinne on tyrkyllä porukkaa. Että kyllähän se lisää pahoinvointia, pahoinvointi lisää oirehdintaa ja oirehdinta lisää tapahtumia, että sitten toimitaan. Että onko meillä sitten yhteiskuntana siihen varaa, niin se on vähän kuin hölmöläisen maton jatkamista, että pitäisi sitten meitäkin kaikkia kohdella kumminkin ihmisarvoisesti ja meillä on kaikilla omat tarinamme ja muuten, että se on vähän se, että hirveän kivoja lupauksia tämän pöydän toisella puolella kuulin, mutta se, että mihin se johtaa ja muuten, niin hyvin suuri epäilys on. Ja sitten Pasi. Mä aloin tässä hetki sitten miettiä, tämä ei ole ehkä ihan valmis ajatus, mutta mä en ole tosiaan Suomesta kotoisin ja kuulun vähemmistöihin ja olen saanut kokea ja nähdä monenlaista, mutta mä en ole ehkä miettiä omaa identiteettiä, niin mä en ole ehkä koskaan kokenut missään muusta niin paljon niin kuin nöyryyttämistä ja sanktioita ja ikävää kohtelua kuin erilaisilta viranomaisilta, sosiaalitoimelta, Kelalta ja muilta tällaisilta, jotka panee täytäntöön näitä päättäjien tekemiä ratkaisuja. Et se on siis, sit saa hyvää mustaa huumoria ja ne tarinat, ne kokemukset, mitä mulla on, niin ihmiset tulee kysymään, että onko nämä oikeasti niinku totta vai oletko sä ne keksinyt. Et se, kun Kelan virkailija alkaa mulle puhumaan 3 kertaa hitaammin, kun hän näkee, että mä en ole Suomesta kotoisin, vaikka siihen asti me ollaan niin kuin ihan hyvin saatu kommunikoitua. Tai sosiaalityöntekijä sanoo, jonka tehtävä olisi selvittää ja sanoo, että me ei voida tehdä mitään, kun sä oot tällainen väliinputoja ja ohjaa sut ulos. Ja siis näitä mä voisin koko illan näitä tapauksia kertoa. Se on siis ihan siis ihminen tehdään niin matalaksi ja olemattomaksi kuin vielä pystyy. Ja sen jälkeen pitäisi vielä jaksaa taistella ja hakea ja vääntää vääristä päätöksistä ja asioista. Ei kaikilla ole siihen mahdollisuutta, ei kaikki pysty siihen. Kun on itse käynyt näitä läpi, niin mäkin voin sanoa, että mä voisin tällä hetkellä hakea kaiken maailman etuuksia, mutta mä en ole niitä hakenut, koska mä en halua kokea. Mä onneksi pystyn selviämään tällä hetkellä ilman sitä. Mä en halua enää kokea niitä sanktioita siitä, että asuuko Helsingissä liian isossa asunnossa tai miksi sä et ole Suomesta kotoisin tai mitä tahansa sieltä ikinä tulee. Se on niin alentavaa, että moni, joka ehkä saisikin tukea, niin ei enää mene sille tielle enää, koska ne kokemukset on aivan musertavia. Pasilla oli, ja sitten Marianna. Mulla on ollut sen verran töitä, mä en ole ihan suoraan sanottuna hirveästi kerennyt perehtyä tuohon tutkimukseen. Teidän olin, oikeastaan Ylestä oltiin yhteydessä, minuun he olisi halunnut tehdä haastattelun. Ja mä sanoin, että mua kiinnostaa ehkä enemmän tämä työllisyyteen liittyvä puoli, on käynyt siinä kattikoulutuksen ja muuta. Se mitä he olisi halunnut tehdä haastattelua liittyy tähän asumiseen. Ja nyt on ilmeisesti niin, että aika suurta joukkoa ihmisiä on lähestytty, että he asuu NS liian kalliissa asunnossa. Sanotaan, että mä oon Tampereella jonkun verran tutustunut Hervanta, Tesoma-alueisiin. Ei todellakaan mielestäni ole ihan mitään luksusalueita, ihan tavallisia alueita. Ja siellä sanotaan, että ihmisten pitäisi muuttaa halvempiin asuntoihin, mutta missä niitä halvempia on? Hervan asuu 30 000 ihmistä suurin piirtein. Siellä on ehkä noin 10 000 maahanmuuttajataustasta.
noin 10 000 opiskelijaa, 10 000 muuta. Et jos 10 000 ihmiselle esimerkiksi pitäisi hankkia Tampereelta halvempia asuntoja, niin missä niitä on? Mitä Tampereella tehdään? Tampereella tehdään raitiotietä. Raitiotie nostaa neliöhintoja ehkä joidenkin arvioiden mukaan noin 500 €. Ja sitten tullaan siihen kysymykseen, että jos ne halvemmat asunnot on esimerkiksi paikkakunnilla, jos on merkittävät joku paperitehdas tai muu teollisuus loppunut, niin sinnekö pitäisi muuttaa? Samaan aikaan niille ihmisille sanotaan, että voisitte sitä hankkia niin kuin töitä. Eli sun pitäisi niin kuin muuttaa Tampereelta Anjalankoskelle, etsiin töitä, jossa ei ole yhtään työpaikkaa, on niin kuin karrikoiden sanottuna. Niin se, että, mä en tiedä tuliko se tässä tutkimuksessa ilmi, mutta se, että Yle olisi ainakin ollut kovin kiinnostunut tästä, niin siitä päättelin, että ehkä se oli sellainen merkittävä kysymys. Ja sitten siinä tullaan vielä siihen, että on ikään kuin ihmisillä, joillakin on turvaverkkoja. Eli suomeksi sanottuna ehkä isovanhemmat hoitaa omien lastensa lapsien lastenlapsia tai jotain muuta vastaan. Vaikka se halvempi asunto löytyisi vähän lähempääkin, mutta jos Tampereella menee kaupunginosasta toiseen, niin ei välttämättä pääse muuten joukkoliikenteellä kuin keskustan kautta, niin se on toista tuntia. Eli sillä on tosi isot vaikutukset. Marianna, ole hyvä ja kohta sillain aletaan lopettelemaan. Jos on vielä jotain kielen päällä, niin kertokaa. Joo, mä ehkä halusin vielä sanoa sen, koska mäkin tunnistan mitä kuvailit, eli sen alentavan puhetavan ja myös ajattelutavan, niin se ei myöskään siitä maksa mitään, että näin ei puhuta tai meitä ei kohdella alentavasti. Että ihan semmoinen säästövinkki myös, tai että se on hyvin helppo valinta tehdä. Mutta ehkä niinku se, mitä me tarvitaan, niin on oikeastaan niinku uskoa siihen, että köyhät kyllä tekee parhaansa. Että köyhät ei valitse olla köyhiä, mikä on edelleen se ajatus, mikä tuntuu valitettavan monella olevan, vaikka se ei siis pidä paikkaansa. Ja ylipäätään ehkä se ajatus siitä, että ei köyhyys ole mikään semmoinen olemuksellinen asia, joka kuuluu joillekin tietyille ihmisille. Se on siis tilanne, joka syntyy taloudellisesta ahdingosta. Se on siis tila, eikä jonkun ihmisen olemus. Ja varmaan ihmiset haluaisi olla jotain muutakin kuin köyhiä, ja ovatkin, mutta he tarvitsevat siihen sen mahdollisuuden. Niin se on ehkä se mun viimeinen pointti tähän keskusteluun. Olisiko se kaikilta vähän tämä, niin kuin kaikki pystyy yhtyä tähän, mutta kiitos teille tosi paljon. Mä pyydän, että pysytte vielä siinä istumassa, ettei tule liikaa trafikkia, mutta tosi paljon kiitoksia. Satu-Maria, Marianna Heinonen, Eisen ja Tanja ja Pasi, kiitos teille tosi paljon. Annan vielä kapulan meidän juontajalle. Kiitos. No niin, nyt on kohta Pellalle viimeiset sanat. Kiitos teille tosi paljon, kaikille teille ihmisille, jotka olette täällä. Ja kiitos tosi paljon myöskin sinne striimiin, olette ollut mukana tässä meidän yhteisessä tilaisuudessa. Ja nyt sitten, Pella, ole hyvä. Kiitoksia paljon minunkin puolesta. Erityisesti kiitoksia Tiina, kun vedit tämän. En tuohon alussa sanonut, niin sinähän on nyt suuri osa minun lapsuuttani, koska olen katsonut häntä aina TV:stä, kun olemme käsitelleet sosiaali- ja terveysuudistuksia, joka aina kaatui. Mutta olit aina siellä analysoimassa sitä kokonaisuutta. Kiitoksia kaikille alustajille. Keskustelijoille oli todella antoisaa, että tulitte antamaan omaa ammattitaitoa. Kiitoksia kaikille mukana oleville järjestäjätahoille. Arvostamme kovasti sitä. Ja kiitoksia kaikille läsnä oleville että etänä oleville ihmisille. Ja erityiskiitos kaikille teille, ketkä olette kertonut omista kokemuksista ja mun mielestä hyvällä tavalla haastanut meitä kansanedustajia ja poliitikkoja, koska sitähän me tarvitaan. Ja mä haluan ehkä viimeisenä sanoa, mulla jäi 2 asiaa äärettömän hyvästä keskustelusta mieleen. Niin yksi oli tosi hyvä nosto siitä, että onko kaikilla oikeus ja mahdollisuus toivoon. Ja juuri se kontrasti varmaan niin kuin kansanedustajien ja teidän keskustelun välillä, se oli mun mielestä äärettömän tärkeä nosto. Ja sitten toinen, mikä mulla jäi tosi paljon, oli se unelmat ja miten me pystytään saavuttamaan yhteiskunta, jossa kaikilla olisi mahdollisuus unelmoida. Haluan kiittää erityisesti teitä tästä keskustelusta. Kiitos kaikille.